hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa kaikki tänne Veritas-foorumiin Tampereen teknilliseen yliopistoon. Ja meillä on tänään sellainen aihe kuin älyn tulevaisuus. Ja tänään olisi tarkoitus keskustella nimenomaan aivoista, keinoälystä ja ihmiskäsityksistä. Meillä on täällä keskustelussa meidän puhujavieraat. Ollaan erityisen kiitollisia, että he ovat täällä tulleet. Toivotaan tervetulleeksi dosentti Marja-Leena Linne. Tampereen teknisestä yliopistosta ja Helsingin yliopistossa Aku Visala. Ja moderaattorina meillä toimii Kimmo Vänni, Tampereen ammattikorkeakoulun kehittämispäällikkö. Ja hän tulee sitten enemmän kertoa meidän sitten puhujista ja keskustelusta. Mun nimi on Sonja Blom. Mä edustan täällä Tampereen kristittyjä teekkareita. Me ollaan vuodesta 1976, josta ei muista tarkkaan vuosilukua lähtien täällä Tampereen teknisellä yliopistolla työtty kerhoja, pidetään puhujailtoja ja sellaista muuta mukavaa ja omia iltoja keskustellaan eri aiheista sitten täällä Tampereen teknisellä yliopistolla. Mä kerron ihan aluksi ihan lyhyesti, mikä tämä Veritas-foorum on, mihin te olette tulleet, eli Veritas-foorum on yliopistolla järjestettävä akateeminen keskustelutilaisuus, jossa käsitellään ajankohtaisia aiheita maailmankatsomusten ja ihmiskuvien näkökulmista. Ja tänä vuonna 2018 pääteema on tekoäly. Ja esimerkiksi Oulussa keskustellaan siitä, mihin ihmisen arvo perustuu. Jyväskylässä on taas foorumi, jossa kysytään, onko homo sapiens hyvä vai paha laji. Vähän tätä Veritas-foorumin historiaa, eli tämä on kansainvälinen. Eli järjestettiin vuonna 1992 ensimmäistä kertaa Yhdysvaltain Harvardissa. Ja nykyisin näitä foorumia järjestetään sitten noin 200 eri yliopistossa ympäri Pohjois-Amerikkaa ja Eurooppaa. Ja Suomessa tätä työtä koordinoi evankelis-luterilainen opiskelija- ja koululaislähetys. Ja nämä foorumit suunnitellaan ja toteutetaan aina yhdessä opiskelijoiden, yliopistojen ja opiskelijajärjestöjen, kirkon ja seurakuntien oppilaitostyön kanssa. Ja tätä foorumia on tekemässä Veritas Forum Finlandin lisäksi TTYT, KRT eli Tampereen yksittäinkart ja Tampereen OKKO eli Tampereen oppilaitostyö, evankelis-luterilainen oppilaitostyö. Ja ennen kuin mä päästän moderaattori ja huulet valttiin, niin te olette kaikki saaneet sen palautteenlomakkeen, niin oltaisiin tosi kiitollisia, jos te sen täytätte, niin nämä Veritas Forumit sitten, mitä voidaan kehittää sitten eteenpäin tuleville vuosille. Ja tämän tilaisuuden jälkeen on tuolla sitten kahvia tarjolla, niin voi jäädä tänne sitä nauttimaan ja juttelemaan vielä, jos on vielä jotain kysyttävää tai mietityttävää myös sitten puhujien kanssa. Mutta sen pitemmittä puhetta, niin Kimmo Pänni, ole hyvä. Kiitos. Kiitokset alkusanoista. Mä lyhyesti esittelen meidän huippututkijat. En kovin pitkän kaavan mukaan, koska meillähän menisi siinä koko päivä, koko iltapäivä. Ja aloitetaan Marja-Leenasta. Hän on dosentti. Itse asiassa hän on kaksi dosenttuuria täällä. Ja aikaisemmin on muun muassa diplomi-insinööri sähkötekniikasta, väitellyt tietotekniikasta, mutta on tehnyt myös maisteriopintoja neurotieteestä. Postdoc-tutkimusjaksoja ulkomailla, muun muassa California Institute of Technology USA:ssa. Ollut myös postdoc-tutkijana Belgiassa ja Italiassa. Akatemiatutkija 2004 ja 2009 välisenä aikana. Ja kuulkaas tätä. Johtaa tällä hetkellä TTYllä 8 tutkijan ryhmää sekä yhtä Suomen Akatemian tutkimushanketta ja nyt tulee huippukohta. 2 eurooppalaista tutkimusprojektia. Ohjannut 7 väitöstä. Ja täällä vielä sitten lopussa tämmöinen iso juttu. On mukana EU:n kärkihankkeessa Human Brain Project ainoana suomalaisena. Ja tämä hanke on alkanut 2014 ja päättyy 2023. Ja vielä yksi asia, tehnyt tietenkin lukuisia tieteellisiä julkaisuja. Marja-Leena Linne. Ja sitten Aku Visala. Aku on uskonnon filosofian dosentti ja akatemiatutkija Helsingin yliopistosta. Työ asettuu 3 aihealueen leikkauspisteeseen, jotka muodostuvat filosofiasta, teologisesta ihmistieteestä ja kognitiotieteistä. Aikaisemmin ollut vierailevan postdoc-tutkijana muun muassa Oxfordissa, Notre Damessa, Notre Damen ja Princetonin yliopistoissa.
Ja tässä on hyvä tietenkin mainita, että Notre Damehan ei ole siis Ranskassa, vaan Notre Dame on USA:ssa. Intianassa. Kyllä. Ja tällä hetkellä Aku on tekemässä 5-vuotista tutkimushanketta, joka päättyy vuonna 2021. Ja vielä tämän vuoden syksynä ilmestyy Akulta uusi teos Vapaan tahdon filosofia, ja se on meidän kaikkien suureksi iloksi suomen kielellä. Näin lyhyesti esiteltynä. Voitte sitten tilaisuuden jälkeen enemmän haastatella henkilöiden taustoja, mitä ovat tehnyt. Nyt annetaan puheenvuoro Marianna Linnelle, ja hän kertoo meille neurotiede ja laskennalliset mallit tulevaisuuden tekoälyn tukena. Jos ette ymmärrä ihan kaikkea, niin alkaa olla huolissanne. Mä kävin kanssa kalvoja läpi, ja mäkään ihan kaikkea ymmärtänyt, mutta todennäköisesti tämän jälkeen tiedän vähän enemmän. Ole hyvä. Kiitos esittelystä. Ja hyvää alkuiltaa kaikille kuulijoille. On kiva nähdä, että teitä on tullut näin lukuisasti tänne. Eli mä puhun tänään aivoista, neurotieteistä ja laskennallisista malleista, mikä on se mun pääasiallinen tutkimusala. Ja mä yritän jonkin verran sivuta myöskin sitä asiaa, että miten nämä mallit, joita me kehitetään, niin on mahdollisesti jatkossa tulevaisuudessa tekoälyn joku osa. Ja mun esitys rakentuu näistä neljästä elementistä, eli aluksi mä puhun hyvin lyhyesti neurotieteen nykytilanteista ja avoimista kysymyksistä, ja sitten esittelen myöskin lyhyesti tämän, että mitä se tarkoittaa tämä mallinnus neurotieteessä. Ja sen jälkeen vähän siltana tähän tekoälyyn, niin kerron aivojen tapaan toimivista mikrosiruista, joita on kehitetty, ja sitten mahdollisesti tulevaisuudessa näistä tietokoneella tehtävistä malleista tai näistä mikrosiruista hyötyvistä teknologioista. No, miten aivot käsittelee tietoa? Suurimmalle osalle tämä teistä on varmaan hyvin tuttu asia. Mehän, kun me havainnoidaan meidän ympäristöä, ja se on se elinehto, että me pysytään hengissä, niin me kerätään tietoa, joka sitten siirtyy hermosäikeiden kautta, aivojen alaosien kautta, väliosien kautta tänne isolle aivokuorelle, missä käsitellään tietoa ja sitä aletaan pikkuhiljaa oppimaan siihen perustuen ja sitten laitetaan muistia ja näin poispäin. Välillä tehdään sellaisia liikkejä tänne väliaivoihin, joka taas sitten uudelleen ohjaa sitä toimintaa tuonne aivokuorelle päin. Eli tämä on niinku se perus semmoinen kytkentäkaavio, mitä siellä tapahtuu, mutta totta kai tämä on hyvin yksinkertaistettu kuva siitä. Ihmisellä me voidaan aivotoimintoja mitata lähinnä tästä kallon läpi, eli esimerkiksi MEG:llä, magnetoenkefalografialla, me pystytään tarkkailemaan tällaisia niin kuin millisekunnin tapahtumia. Ja fMRI:llä, eli happipitoisuuksien tämmöisellä niin kuin konsentraatioiden vertailua tehtäessä, niin me päästään tämmöisiin millimetrin tarkkuuksiin. Mutta jos me ajatellaan sitä, miten aivot toimii ja yritetään ymmärtää, mitä se oikeasti tapahtuu, niin tämä ei riitä. No, miten tai mitkä on ne aivoissa sitten ne neuraaliset mekanismit tai rakenteet, jotka auttaa meitä käsittelemään tätä tietoa? Aivoissahan tieto siirtyy verkostoissa ja meillä on ihmisellä noin 100 miljardia hermosolua, joista tässä on kuva hermosoluverkosta. Ja sitten se toinen puoli, noin 100 miljardia solua, on gliasoluja. Ja tässä on kuva gliasoluverkostosta. Ja näiden sisällä tapahtuu erilaista prosessointia ja nykyään tutkitaan yhä enemmässä määrin sitä, että kuinka nämä kaksi erityyppistä verkostoa, joiden toimintaperiaate on täysin erilainen, niin kuinka ne on vuorovaikutuksessa. Ja näissä hermosoluverkostoissa siirtyy tämmöinen hermoimpulssi, aktiopotentiaaliksikin sitä kutsutaan, ja näissä gliaverkostoissa siirtyy toisenlainen signaali, kalsiumaallot muun muassa. Sitten se, mikä on tärkeää huomata tässä vaiheessa, on, että tämmöinen yksittäinen hermosolu, niin se saattaa olla ihmisellä yhteydessä 100 000 synapsin kautta muihin soluihin. Eli siellä on tosi paljon sitä verkottuneisuutta. Tällä hetkellä ehkä se kuumin tutkimusaihe neurotieteen puolella on se, että miten me opitaan ja muistetaan. Ja tämähän erottaa ihmiset alemmista nisäkkäistä ja muista eläimistä, että me on kehitetty jotenkin semmoinen erityinen tapa tehdä tätä. Ja erityisenä mielenkiinnon kohteena on se, että mitkä ovat meidän aivojemme geeni, molekyyli, synapsi, solu- ja soluverkkotason
mekanismit, joilla me opitaan ensinnäkin, joilla me muistetaan ja sitten joilla me ymmärretään asioita. Tämä on tosi intensiivisen tutkimuksen alla tällä hetkellä. Neurotieteen haasteena erityisesti on se, että me pyritään ymmärtämään ihmisen aivoja ja me haluttaisiin kehittää hoitomuotoja sinne. Mutta se tosiasiahan on, mikä usein jää sanomatta, on se, että se kaikki data ja tieto, mitä me kerätään, on koe-eläimistä. Ja joissakin tapauksissa, niin kuin tämä aplyysi ja tämmöiset meren elävät, me ymmärretään aika hyvin, miten niiden lyhyt ja pitkäkestoinen muisti muodostuu, mutta se on tosi paljon simppelimpää niin kuin mekanistisesti ja dynaamisessa mielessä, kuin mitä ihmisellä tapahtuu. Eli tämä on se haaste, että kuinka me siirretään sitä tietoa ihmisen niin kuin toimintojen ymmärtämiseksi. Toinen haaste on se, että meillä on nykyään valtava määrä näitä mittausmenetelmiä. Ne kaksi menetelmää, mitkä mä sanoin, soveltuu ihmisille, MEG ja fMRI, ne olisi täällä yläblokissa. Mutta sitten meillä on paljon sellaisia niin kun menetelmiä, joilla me tutkitaan kudoksia, esimerkiksi epilepsiaa leikkauspotilaalta tai sitten ihan koe-eläimeltä. Ja sitten meillä on paljon näitä molekyylisoluja ja ihan geenitason menetelmiä. Tyypillisesti yksi tutkija operoi vain tämmöisellä yhdellä tasolla ja harvoin keskustelee kovin paljon näiden muiden tasojen tutkijoiden kanssa. Ja tämä on se haaste ja yritetään tätä tietoa niin kun saada yhteen paremmin. Mittakaiva aivoissa on myöskin, niin kuin ylipäänsä kaikissa meidän elimissä, niin on haastava, että me toisaalta katsotaan näitä geenimolekyylisolutason tapahtumia, soluverkostojen tapahtumia ja sitten yritetään ymmärtää, että mitä siellä systeemitasolla ja aivoissa, koko aivoissa ja ihan ihmisessä tapahtuu, kuinka me tullaan tietoisiksi ja näin poispäin. Näitä ongelmia ratkomaan on perustettu kansainvälisiä isoja projekteja. Euroopassa tämmöinen eurooppalainen kärkihanke on nimeltään Human Brain Project, jolle on annettu 1 miljardi rahoitusta 10 vuodeksi. Ja täällä tavoitteena on luoda uudenlainen neurotieteen infrastruktuuri, tehdä tätä tutkimusta, jotta voitaisiin paremmin ymmärtää aivojen rakennetta ja toimintaa ja aivosairauksien syitä ja kehittää niille hoitoja. Täällä halusin tähän meidän teemaan liittyen mainita myöskin, että tavoitteena on ihan kehittää uudenlaista tapaa tehdä laskentaa, ehkä uudenlaisia prosessoreita tietokoneisiin tai vastaavaa tällaista. Et siellä on yksi osa-alue myös tässä projektissa. No, sitten me siirrytään tähän mallinnukseen ja tämä on yksi iso osa, niin kuin mä sanoin, tätä infrastruktuuria yritetään rakentaa ja yritetään niin kuin niitä haasteita, mitä neurotieteessä on, niin päästä yli, eli että pystytäisiin paremmin tuomaan sitä dataa niistä, mitä on koe-eläimistä havaittu, niin ihmisen toimintojen ymmärtämiseksi ja pystyttäisiin paremmin integroimaan tietoa ja toisaalta myöskin sitten välttämään eläinkokeita, jotka on aina eettisesti haastavia, niihin pitää saada luvat ja ei niitä voi ihan niin kuin noin vaan tehdä, että se pitää hyvin tarkkaan miettiä. Niin on ajatuksena, että kun me saadaan tämmöisiä suhteellisen hyvin validoituja malleja, niin me voitaisiin tehdä osa kokeista aina ja hypoteeseja testata näillä malleilla, minkä jälkeen sitten tehtäisiin vaan hyvin semmoisia spesiaaleja kokeita siellä märkälabrassa. No, kun me mallinnetaan aivotoimintaa, niin mitä me tehdään? Tyypillisestihän kokeellisessa työssä, oli se sitten aivot tai joku soluviljelmä tai leike, niin me annetaan ärsykeä tai stimulus ja mitataan vastetta ja tällä me yritetään päästä selville, mitä siellä tapahtuu. No, kun me luodaan näitä matemaattisia malleja, niin me kehitetään joku malli tähän. Meillä on tällaisia mekanistisia malleja, jotka kuvaa tarkasti siellä taustalla vaikuttavia mekanismeja, mutta sitten toisaalta meillä on näitä ilmiötason malleja, jotka kuvaa ilmiötä ja siellä ei voida kysyä, että esimerkiksi mitä tapahtuu jollekin synapsille, kun se beta-amyloidi siellä nyt tämän signaalin välityksen katkaisi. Että tavallaan näillä ilmiötason malleilla ei voida kysyä tämmöisiä kysymyksiä. Tässä olen yrittänyt havainnollistaa sitä, miten tämmöinen tyypillinen mallinnusprojekti etenee. Tämä on ihan niitä ekoja töitä, mitä olen itse tällä alalla tehnyt. Eli olen mallintanut tämmöisen yhden solun, pienen solun toimintaa ja sitten vähän tämmöisten isompien solujen, jos on tämmöinen paljon harttuneempi tämä dendriittiharkko. Täällä on vain 4 dendriittiä, eli niitä semmoisia tuoja
haaroja, jotka tuovat sitä tietoa tähän soluun. Tyypillisesti siellä on paljon taustalla mittauksia, sekä rakenteellisia että tämmöisiä toiminnallisia mittauksia. Sen jälkeen sovelletaan fysiikan ja kemian lakeja ja luodaan matemaattisia esitystapoja kuvata sitä solun toimintaa, sitä dynamiikkaa siellä. Ne kirjoitetaan tietokonealgoritmiksi, jonka jälkeen voidaan tietokoneella simuloida sit sitä toimintaa ja verrata, että onko se jotain samanlaista se käyttäytyminen kuin on mitä siellä mittauksissa nähty. Tämä on ihan yksinkertaisuudessaan se, että mitä se matemaattinen mallintaminen tarkoittaa. Ja tähän alkaa nykyään, kun on 15-20 vuotta tätä alaa tehty, niin alkaa olemaan hyvin tämmöisiä sofistikoituneita simulaatiotyökaluja jo olemassa, että tätä pystyy periaatteessa tämmöinen biologisempikin henkilö tekemään ilman, että tarvitsee kaikkea niin kuin ohjelmoida itse. Seuraavaksi mä haluaisin hiukan keskustella siitä, miten biologisen hermosolun synapsi. Nyt me puhutaan näistä synapseista, että kun tämä edeltävä hermosolu tuo tietoa sille seuraavalle hermosolulle ja puhutaan näistä pisteistä täällä. Niin kuinka tämmöinen biologisen hermosolun synapsi eroaa keinotekoisen neuroverkon synapsista? Tyypillisesti kun me mallinnetaan hermosolua, niin me tehdään tämmöisiä esitystapoja, eli me jaetaan tätä hermosolua, niitä tuojahaarakkeita, sitä soomaosaa, sitä viejähaaraketta, niin tällaisiin erilaisiin lohkoihin, ja me kuvataan niitä sähkötekniikan ja muiden menetelmien avulla. Tehdään hyvin tämmöisiä tarkkoja kuvauksia tästä solusta, että kuinka se signaali siellä siirtyy, kuinka sitä moduloidaan ja näin poispäin. Jos me ajatellaan semmoista ihan perinteistä keinotekoisen neuroverkon hermosolumallia, niin sehän periaatteessa kuvaa vaan tätä kohdetta tässä, tätä yksittäistä synapsia. Eli meillä on tällaisia niin kuin synapseja täällä, joilla on erilaisia painokertoimia, ne joko vahvistuu tai sitten niitä vaimennetaan ja sitten tehdään summaus. Ja tällä tavalla se tieto siirretään niissä verkoissa, tämmöisissä keinotekoisissa neuroverkoissa, joita on jo pitkään kehitetty. Eli nämä lähestymistavat niin kuin siinä sen tyyppisessä mallinnuksessa, mitä me tehdään, on aivan erilaisia verrattuna tähän. Sitten jos mennään vielä syvällisemmin tähän biologisen hermosolun synapsin toimintaan, niin nähdään, että jopa se, mitä me tällä hetkellä tehdään, on aika yksinkertaista. Eli tässä lyhytkestoisessa oppimisessa, jossa sen tuojasolun, tämä haarake, tässä päätteessä vapautuu välittäjäainetta ja sitten se niin kuin havaitaan, eli detektoidaan vähän niin kuin antennin tapassa tässä seuraavan solun dendriitissä, niin mitä siellä tapahtuu tämmöisessä lyhytkestoisessa oppimisessa on, että me lähinnä muutellaan sitä määrää, kuinka paljon näitä molekyylejä vapautetaan. Ja tällainen asia on hyvinkin kuvattu näissä molemmissa lähestymistapoissa. Mutta se, mitä siellä oikeasti tapahtuu, kun puhutaan vähänkään pitkäkestoisemmasta oppimisesta, kun puhutaan minuuteista tai mennään siitä eteenpäin, niin siellä tapahtuu tällaisia ilmiöitä, että meillä on alkutilanne, jossa meillä on, tämä on itse semmoinen postsynaptinen pääte, eli se vastaanottava hermosolu. Meillä on 4 reseptorirakennetta, eli niitä antenneja. Kun synapsi vaimentuu, niin siellä on enää 3 jäljellä, eli yksi on viety pois sieltä. Tai kun synapsi voimistuu, niin siellä on lisää niitä. Eli siellä tapahtuu tämmöistä hyvin paljon tämmöistä muovautuvuutta koko ajan aivoissa. Ja tämä on vain synapsitasolla esimerkki. Muissa rakenteissa tapahtuu muunlaisia ilmiöitä. Mitkä tämän taustalla on, niin on tämmöiset hyvin monimutkaiset solun sisäiset signalointisysteemit, joista täällä on yksi kuva. Ja näitä me muun muassa mallinnetaan mun tutkimusryhmässä. Yritetään ymmärtää, että mitä oikeasti tapahtuu, kun hermosolu oppii pidemmällä aikavälillä. Ja tässä kohtaa voidaan todeta, että mitään tällaista ei ole missään tämänhetkisissä esimerkiksi näissä keinotekoisissa neuroverkkoratkaisuissa tai tekoälyissä. Lyhyesti haluan myös mennä hiukan syvemmälle ja kertoa tässä, että se, miten me näitä malleja rakennetaan, ne oikeasti perustuu siihen, mitä biologiassa nähdään. Eli että me pystytään siis mittaamaan aivoleikkeistä lasikapillaarielektrodeilla, jopa 10 elektrodilla tämmöistä soluleikkeistä, synapseihin liittyvää tietoa, sitten elävästä eläimestä kuvantamalla saadaan tietoa, että mitä niissä synapseissa siellä tapahtuu. Eli kaikki tämmöinen on, teknologiakehitys on mennyt viimeisen parinkymmenen vuoden aikana tosi paljon eteenpäin ja tällaista tietoa saadaan.
ja sitä me käytetään noissa malleissa hyväksi. Mutta kuten sanottu, niin tämä ei ole ihmiseltä. No, missä tällaiset aivomallit sitten hyödyttää, niin kuin nämä esimerkiksi, mitä me kehitetään, niin on olemassa jo tällä hetkellä tämmöisiä tosi isoja aivokuoren malleja. Esimerkiksi tämä Markram ja hänen kumppanit, 100 tutkijaa, on kehittänyt tällaisen mallin, joka perustuu mittauksiin hiiren täältä tämmöisestä tuntoaivokuorelta. Siitä on rakennut karakteri, on tunnistettu kaikki ne eri solutyypit, tavat, joilla ne kytkeytyy toisiinsa, ja on rakennettu tämmöisen tuntoaivokuoren malli, josta tässä on niin kuin hiukan suurennettu kuva. Ja sitten tämän mallin avulla voidaan katsoa niitä erilaisia dynaamisia tiloja ja aktiviteettitiloja, mitä siellä syntyy, kun esimerkiksi hiiri on jossakin tilassa ja yrittää viiksillään niin kuin tehdä, ymmärtää, mitä siinä tilassa on, ja kun se kohtaa erilaisia tällaisia esteitä tai muuta vastaavaa. Ja tämmöiset yksittäiset tutkimusryhmät, niin kuin mun, niin ne saattaa kontribuoida jotain pieniä osasia näihin malleihin, niin kuin tässä tapauksessa. Näitä malleja, joita me kehitetään, käytetään myös sen pohjana, että muodostetaan tämmöisiä aivojen hermoverkkojen mikrosiruja. Tässä on nyt 4 valmistajan, joista yksi on kaupallinen yritys, muut on yliopistoja, niin tällaisia erilaisia mikrosiruprojekteja. Näissä joissakin on, niin kuin täällä on vain 384 hermosolua ja sitten 10 000 synapsia, mutta jotkut on, niin kuin tämä IBM-systeemi on todella hurja. Tässä voisi sanoa sen, että mitä enemmän siellä on hermosolien synapsien määriä, niin sitä tavallaan yksinkertaisimmin ne on kuvattu ja ei puhuta tavallaan kovinkaan ehkä lähellä niin kuin aivoja olevasta laitteesta. Että se on jonkinlainen prosessointiyksikkö, joka ikään kuin yrittää matkia aivoja, mutta ei ole vielä lähelläkään sitä. Tämä Haikan-systeemi, mitä Heidelbergissä kehitetään, mekin pyritään kontribuoimaan omalta osaltamme, niin on ehkä tämmöinen niin kuin biologisin näistä. Mutta nämäkään ei ole mitään aivoja vielä, vaan nämä on sellaisia niin kuin jonkun tietyn yhden aistin välittämän tiedon käsittelyyksiköitä. Mihin nämä matemaattiset ja tietokonemallit tai nämä mikropiiripohjaiset mallit kontribuoivat tulevaisuudessa, niin ajatellaan, että ne tuo tämmöisen muistin ja oppimisen mekanismeja erilaisiin teknologioihin, niin kuin älykkäisiin laitteisiin, itseohjaaviin autoihin, robotteihin, neurostimulaattoreihin. Esimerkiksi Parkinsonin taudissa voitaisiin ajatella tällä mallilla, niin kuin paremmin tahdistettaisiin sitä näissä alemmissa aivorakenteissa olevaa häiriöä. Eli että sinne ei annettaisikaan aina sitä samaa stimulusta, vaan sen mukaan, miten se ihminen, niin kuin, miten havaitaan, että kuinka paljon se poikkeaa siitä halutusta, niin se säädettäisiin tavallaan tällä mallilla oikeiksi. Ja sitten tietokoneisiin uudenlaisia prosessoreita, niin kuin mainitsin. Tämä viimeinen kalvo mulla kertoo hyvin lyhyesti ja ehkä liian lyhyesti hiukan sitä, miten mä itse näen, että miten me ollaan menossa tämmöistä kohti biologista informaation käsittelyä tekoälysovelluksissa, että kuinka lähellä me ollaan. Eli mä itse ajattelen, että tämä nykytilanne koneoppimisessa ja syväoppimisessa on sellainen, että ei siellä tehdä mitään sellaista, tai sillä tavalla niin kuin aivot tekee. Siellä tehdään jotakin sellaista havaitsemista ja tunnistamista, jota meidän aivot tekee, mutta se tehdään hyvin eri lailla kuin mitä me tehdään. Eli se on enemmän tämmöistä kompleksisten datarakenteiden tai ilmiöiden mallintamista ja ennustamista. Tätä tehdään tyypillisesti tämmöisillä perinteisillä eteenpäin kytketyillä hermoverkoilla tai tämmöisillä syväoppimiseen perustuvilla hermoverkoilla, jossa on enemmän näitä tasoja ja sitten sieltä ristiinkytkentöjä enemmän ja niitä on optimoitu ja tunattu tähän tämmöiseen spesifiseen tarkoitukseen, mihin niitä käytetään, havaitsemiseen ja tunnistamiseen. No, se iso kysymys on tietenkin, että onko tulevaisuudessa jotakin biologian tapaan toimivia itseoppivia järjestelmiä. Ja näillä olisi sitten tämmöisen ne omaistamisen tarkemman reaaliaikaisen tunnistuksen matkimalla biologista tapaa prosessoida informaatiota. Tämmöisiä aivomekanismeja, joita tällä hetkellä testataan ja jotka saattaisi olla lupaavia, siellä on, nämä ei ehkä sano teille kovin paljon, mutta mä listasin ne tähän, että te näette, että tämä tulee konkreettiseksi, niin täällä on tämmöisiä spiking recurrent neural networks,
assembly sequences, dendritic computation, neuroplasticity, memory mechanisms. Mä en edes yritä näitä kääntää suomeksi, kun nämä on vaikeita. Mutta silti edelleen niin pitää huomioida, että nämä asiat liittyy johonkin tietyn aistin prosessoimaan informaatioon ja tiettyihin mekanismeihin, että tämä ei ole mitään kokonaisvaltaisesti, että tämä kuvaisi jotain ihmistä. Ja itse mä näen, että ihmisen kognition, niin kuin tämän ajattelun, päättelyn, tunteen ja erityisesti tämän merkityksen kuvaaminen vaatii paljon enemmän ja siitä olemme vielä hyvin kaukana. Että kun me ei edes pystytä näitä mittaamaan tällä hetkellä, niin vaikea niitä on mallintaa sillä tavalla, kun ne ihmisellä toimii. Ja yhteenvetona mä haluaisin tässä yhteydessä todeta, että ihmisen solu- ja verkkotason dynamiikan ja muovautuvuuden ja tämän oppimisen ymmärtäminen on välttämätöntä nisäkkäiden ja ihmisten aivotoimintojen ymmärtämiseksi ja aivosairauksien hoitomuuteen kehittämiseksi. Nämä mikrosirut saattaa tulevaisuudessa nopeuttaa tämmöisten itseoppivien aivomallien suorittamista ja hyödyttää neurotieteellistä tutkimusta ja myöskin hoitomuotojen kehittämistä, niin kuin mä mainitsin. Sitten kolmantena yhteenvetona mä haluan todeta, että tulevaisuuden keinoälysovellukset, ne matkii biologista tapaa käsitellä tietoa, mutta ihmisen kaltaisen merkityksiin perustuvan älyn ja siihen liittyvien vuorovaikutusmekanismien ohjelmoiminen on vielä hyvin kaukana ja kysyn tietenkin itseltäni, että onko se koskaan edes mahdollista. Ja lopuksi haluan tuoda esille myös tätä tutkimusryhmää, joka on paljon auttanut tämän mun ajattelun ja tietämyksen kehittymisessä. Yksi taitaa istua täällä yleisössäkin. Kiitoksia esityksestä. Annetaan aplodit tässä vaiheessa. Ja sen verran mun piti tuossa alussa sanoa tämän iltapäivän rakenteesta, että esitykset on noin 20 minuuttisia. Otetaan nämä molemmat esitykset tähän alkuun ja otetaan sitten sen jälkeen keskustelua. Niin saadaan semmoinen kiva läpileikkaus molemmista aiheista ja voitte siinä samalla sitten miettiä kysymyksiä molempiin esityksiin. Eli Aku Visala on toinen alustaja. Aihe tekoälystä ja teknologisesta ihmiskäsityksestä. Teologisesta ihmiskäsityksestä. Mitä mä sanoin? Teknologisesta. Sanoinko? Joo. Kato, me ollaan TTYllä nyt. Niinpä, se on ihan selvästi kääntynyt. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Siis tosi mukava olla täällä ja täytyy nyt sietää sitä, että mä oon tuonne lälly ihmistieteilijä ja tosiaan en ymmärrä niin oikeasti tieteestä eikä niiden soveltamisesta mitään. Ja mulla ei ole yhtäkään niin insinöörisynapsia mun aivoissa. Ja mä harrastelen vähän muunlaisia juttuja, niin mä yritän nyt sanoa tästä näkökulmasta jotain. Ja tosiaan, jos teemana on tekoäly, niin mä yritän nyt sanoa muutaman asian niin ihmiskäsityksestä yleensä ja minkälaisia teologisia näkökulmia tekoälyyn voisi olla. Ja myöskin sitä kautta vähän aivoihin. Ja tätä asiaa voi lähestyä niin kuin kahdesta eri näkökulmasta, josta mä valitsen toisen. Se ensimmäinen näkökulma on semmoinen, mitä me tiedetään jo, että aika monet tyypit tekee. Eli me puhutaan ikään kuin tekoälyn tai robotiikan etiikasta. Joskus puhutaan ihan kylmästi vaan robottietiikasta. No siellä me käsitellään vaikka sellaisia kysymyksiä, että minkälaisia yhteiskunnallisia seurauksia vaikka robotiikan ja tekoälyn kehittämisellä on, minkälaisia eettisiä näkökohtia esimerkiksi liittyy siihen, että me lähetetään droneja pommittamaan tuonne jotain muuta porukkaa ja ihmiset ei ole siellä painamassa liipasinta. Okei, nämä kuuluu ikään kuin robottietiikan alaan, joka on tosi laaja ja siitä keskustellaan paljon. Mutta mä laitan nyt tämän robottietiikan ikään kuin syrjään. Mä en nyt puhu niin kuin robottietiikasta. Mä puhun nyt tästä pikkusen toisella tavalla. Eli mua kiinnostaa nyt semmoinen kysymys, että sen sijaan, että me kysyttäisiin niin kuin robotiikkaa ja tekoälyyn liittyviä yleisiä eettisiä ongelmia, niin kysytään vähän toisenlainen kysymys. Kysytään niin kuin ihmiskäsitykseen liittyvä kysymys, eli meihin itseemme liittyvä kysymys. Ja se kysymys on tämmöinen, että jos tekoäly on ihmisen kuva, niin mitä se kertoo meistä? Meillä voisi olla kaksi kysymystä. Ja mä lyhyesti sanon näistä kummastakin jotain. Ensimmäinen on tämä, että kun me nyt ollaan tässä niin kuin 50-luvulta asti oikeastaan aiemminkin yritetty kehittää erilaista tekoälyä, keinoälyä tai miksi me halutaan kutsua sitä, niin mitä me tässä prosessissa ollaan opittu siitä, mitä ihmisen älykkyys on?
Ja tämä on se kysymys, mikä on minusta aika kiinnostava. Ja tämä ei ole suoraan niin kuin robottietiikkaan liittyvä kysymys, vaan siihen ihmiskäsitykseen liittyvä kysymys. Ja ikään kuin liittyy se, että millaisia me ollaan, minkälaisia meidän älykkyys on. Ja toinen kysymys on sitten se, että jotta tähän tuotaisiin jonkinlaista teologista näkökulmaa, niin voidaan kysyä, että no mitä ikään kuin teologinen, tässä tarkoitan niin kuin kristillisen teologian ihmiskäsityksestä, niin mitä se sanoo esimerkiksi älykkyydestä ja järjestä. Ja nämä on tietysti tosi isoja aiheita, mä voin vaan niin kuin lyhyesti viitata ohi mennen tällaisiin. Mutta mä sanon muutaman jutun ihan sen takia, että pääsette vähän makuun, että mistä tässä hommassa on kysymys. Ja kiinnostavaa on se, että vaikka niin kuin tekoälystä, siihen etiikkaan ja filosofiaan liittyvistä kysymyksistä on tosi paljon keskustelua, niin sellaisesta teemasta kuin tekoälyn teologia ei ole juuri mitään. Ja meillä on ihan vain muutamia niin kuin tekstejä, muutamia henkilöitä, jotka on pohtinut sitä. Ottaa huomioon, että on niin kuin massiivisia kysymyksiä, niin on yllättävää, että teologit ei ollut kauhean kiinnostuneita. Mutta eräs tällainen pioneeri on yhdysvaltalainen tietojen käsittelytieteilijä teologi Noreen Hirschfeld, joka kirjoitti 2004 tämmöisen varsin kiinnostavan kirjan kuin In Our Image, Artificial Intelligence and the Human Spirit. Ja sitten on jatkanut muutakin niin kuin teologista etiikkaa, joka liittyy myös teknologiaan ja tämän tyyppiseen tematiikkaan. No, tässä kiinnostavalla tavalla tämä Hirschfeld erottaa niin kuin kolme erilaista tämmöistä tapaa tarkastella älykkyyttä. Ja tässä projektissa, kun me ollaan yritetty luoda tekoälyä, niin me ollaan ikään kuin edetty näistä koko ajan vähän eteenpäin. Ja me ollaan löydetty ikään kuin uusia älykkyyden osa-alueita. Ja me lähdettiin niin kuin siitä liikkeelle. Mikäs nappula tästä näyttää sitä valoa? Onko se toi? Joo. Niin, me lähdettiin niin kuin liikkeelle tästä, että mitä älykkyys on. No, älykkyys on sitä, että meillä on ikään kuin yleisiä sääntöjä, ja sitten näitä yleisiä sääntöjä niin kuin laskennallisesti sovelletaan johonkin ongelmaan. Ja ajateltiin, että kun me saadaan tämmöinen yleinen ongelmanratkaisukone, niin silloin me saadaan älykkyyttä. Ja täällä on niin kuin älykkyys on jotain tietokoneen älykkyyden kaltaista. Eli meillä on jonkinlainen sääntöpaketti ja symbolien prosessointi ja sitten väännetään kampeen. Ja sitten kun me saadaan tarpeeksi paljon niitä sääntöjä ja tarpeeksi paljon sitä systeemiä, niin sitten saadaan sylkeä ulos oikean ratkaisun siihen ongelmaan, mikä meillä on. Ne samat säännöt pätee ikään kuin joka paikkaan. Ja me lähdettiin tällaisesta ajatuksesta liikkeelle. No, sitten sen tuloksena oli kyllä se, että saadaan hyviä sakinpeluutietokoneita ja muuta tämmöistä, mutta sen miinukset tuli aika nopeasti esille, koska se, mitä ihmisälykkyys on, ei näytä olevan pelkästään tätä. Ihmiset osaa ihan hyvin pelata sakkia, mutta ne osaa pelata kaikkea muutakin. Ja ne osaa tehdä kaikkea muutakin. Ja yksi keskeinen juttu, mitä ihmiset tekee, on tämä toinen älykkyyden laji, mitä voitaisiin kutsua jonkinlaiseksi kyvyksi toimia fysikaalisessa ympäristössä. Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin pitää olla jonkinlainen fyysinen rakenne, missä se älykkyys asuu. Pitää olla jonkinlainen ruumis, pitää olla jonkinlainen alusta, jos me halutaan käyttää tällaista kieltä. Ja tässä vaiheessa sitten tämä tekoälyn kehityksen yhteys robotiikkaan alkaa vahvistua. Ja tässä sitten 70-luvulta eteenpäin tehtiin paljon kiinnostavia juttuja. Okei, no tässä on niin kuin yksi. Eli meillä on älykkyys jonkinlaisena ongelmanratkaisuna. Sitten on älykkyys jonkinlaisena kykynä toimia fysikaalisessa ympäristössä, mutta ihmiset ei pelkästään toimi fysikaalisessa ympäristössä, vaan ihmiset toimii kulttuurillisessa ja sosiaalisessa ympäristössä. Ja tämä on nyt, niin kuin tässä aiemmassa esityksessä mainittiin, nämä oppimiseen liittyviä kysymyksiä. Okei, tarkastellaan tämmöisiä yksittäisiä havaintoprosesseja tai muuta vastaavaa, mutta täällä ollaan jo aika erilaisessa tilanteessa, koska me ihmiset ei pelkästään ajatella niin kuin loogisesti, eikä pelkästään toimintaa ympäristössä, vaan meillä on kieli, me jaetaan toistemme kanssa paljon erilaisia ideoita, ja meillä on erilaisia normeja, meillä on yhteiskuntia, sosiaalisia statuksia, meillä on tunteita, esimerkiksi häpeää ja syyllisyyttä ja tämän tyyppisiä tunteita, jotka on aika omalaatuisia, eikä kysymys ole pelkästään mistään fysikaalisesta ympäristöstä, vaan sosiaalisesta. Ja silloin me puhutaan sellaista kuin kieli, moraali, tunteet. Ja tämä on nyt sitten se, mihinkä viime aikoina on oltu erityisen paljon kiinnostuneita ja huomattu, että inhimillinen älykkyys on aika pitkälti tällaista. Ja jos me halutaan vetää jonkinlaisia yleislinjoja, nyt pitää vetää tosi raaasti. Ja mä tuun nyt sieltä ikään kuin sen sieltä puhun niistä aivoista, niin mä astun yhden askeleen ikään kuin ylöspäin, mikä on jonkinlainen tiedonkäsittely yleisempi taso. Me voitaisiin sanoa, että nyt tämä on tosi raakaa nyt, eli siis mun pitää yleistää tosi paljon. Mutta jos tätä haluaa tätä kehitystä jotenkin summata näistä kolmesta älykkyyden laista, niin meidän idea on jotenkin tällainen, että ihmisäly, se mikä ihmisäly on, ei ole yksi ongelmanratkaisulaite.
ihmisen äly ei ole sellainen, että se on yleinen ja se ratkaisee yhden ongelman. Ei, vaan se koostuu monista erilaisista ikään kuin alamekanismeista, jotka ratkaisee erilaisia ongelmia. Tätä toisinaan kutsutaan aluespesifiseksi kognitioksi, mutta idea on kuitenkin se, että meillä on niin kuin, sen sijaan, että meillä olisi yksi mekanismi, joka ratkaisee kaikki ongelmat, niin meillä on hirveästi mekanismeja, joista jokainen ratkaisee yhden aika tarkkaan rajattun ongelman ja ne kaikki pyörii samaan aikaan. Että sä pystyt laskeen, ja pystyt puhumaan puhelimella ja autoa, vaikka se on laitonta, ja sit sä pystyt vielä juttelemaan ihmisten kanssa ja ohjaan sitä autoa ja kaikkea tämmöistä. Ja meillä voi olla ikään kuin ohjelma, joka pystyy tekemään yhden näistä jutuista, mutta ei näitä kaikkia samaan aikaan, ja integroimaan ja koordinoimaan samaan aikaan sitä informaatiota, minkä ihmiset pystyy tekemään suhteellisen vaivattomasti. Ja toinen keskeinen juttu on se, että me ollaan opittu ihmisälykkyydessä tällainen yksinkertainen totuus, että ihmisaivot ei toimi niin kuin tietokone. Ne ei toimi samalla tavalla kuin ohjelma, vaan ne liittyy aika paljon siihen, että minkälainen keho meillä on esimerkiksi, minkälaisella alustalla tämä älykkyys on, ja millä tavalla me ollaan keskenään suhteessa. Minkälaisia suhteita meillä on keskenämme, se edellyttää kieltä, ja millä tavalla me ihmiset muokataan ympäristöä. Tämä on ollut sellainen keskeinen niin kuin tutkimuskohde viime aikoina ja painopiste. Eli me huomataan, että ihmisen äly ei ole pelkästään aivoissa, eikä se ole pelkästään ruumiissa, vaan joka paikkaan, minne ihmiset menee, ne muuttaa ympäristönsä. Ne tekee sitä ympäristössä sellaisen paikan, mikä kantaa informaatio niiden puolesta. Ihan alkaen tietokoneista, laskukoneista me kirjoitetaan ja me muokataan sitä ympäristöä, mihin me mennään. Ja se ympäristö muodostaa myöskin sen tiedon käsittelyn kokonaisuuden. Ja sillä tavalla tämä ihmisen älykkyys ikään kuin räjähtää täältä aivoista ulos joka puolelle ympäristöä. Tämä on jotain semmoista, mikä tekee ihmisälykkyydestä erityisen verrattuna sitten monien muiden lajien älykkyyteen, jolta myös semmoista sosiaalista älykkyyttä löytyy. Ja vois niin kuin sanoa näin, että jos haluaa jonkinlaista inhimillistä älykkyyttä saada aikaan, niin se mitä siihen tarvitaan on jonkinlainen, voitaisiin kutsua sitä biokulttuuriseksi elämänmuodoksi. Eli me tarvitaan yhteisö. Yksilöillä ei saada älykkyyttä, me tarvitaan yhteisö, tarvitaan kulttuuria, me tarvitaan jonkinlaisia jaettuja normeja, jaettuja käsityksiä, jotka sitten muokkaa yksilöiden kehitystä ja joita vasten yksilöt kehittyy suhteessa toisiinsa ja siihen laajempaan yhteisöön. Ja jos me halutaan jotain sellaista älykkyyttä, mikä meillä on, niin me tarvitaan ikään kuin näitä kaikkia. Ja sen takia joku ohjelma, joka ei kasvattaa kehityssuhteessa yhteisöön, se ei osaa jakaa mitään normeja, se ei osaa olla meidän kanssa vuorovaikutuksessa sillä tavalla kuin me ollaan, niin siitä ei koskaan tule meidän kaltaista älykkyyttä. Siitä voi tulla kyllä tosi hyvä joku muu. Se voi tehdä jotain juttuja tosi hyvin, paljon paremmin kuin ihmiset. Mutta sellainen vuorovaikutus, mikä meillä on, niin sitä ei sieltä saada ulos. No niin, no tässä on niin kuin aika pikainen yleiskatsaus siihen, että mitä me ehkä tiedetään ihmisen älykkyydestä tai mitä me oltaisiin voitu oppia, niin nyt mä sanon pari juttua sit siitä, että mitä me voitaisiin ehkä teologian näkökulmasta tästä sanoa. Yksi kysymys, kun me lähdetään kelaamaan teologista ihmiskäsitystä, on sellainen, että mitä me tarkoitetaan teologiassa sillä, että ihmisiä pidetään Jumalan kuvana. Ja tämä Jumalan kuvana oleminen on ollut niin kuin keskeinen teologinen teema, ja se on aika pitkälti liittynyt siihen, mitä me ymmärretään ihmisen älykkyys ja ihmisen suhde niin kuin muuhun todellisuuteen. Ja jos me lähdetään täältä liikkeelle, niin meillä on monta eri näkemystä siitä, mitä se voisi tarkoittaa. Ja riippuen siitä, että minkälainen näkemys me tästä asiasta valitaan, niin meidän suhde, ikään kuin teologinen näkökulma tekoälyyn on erilainen. Ja sen takia ei ole mitään yhtä teologista ihmiskäsitystä, jonka kautta me yritetään tarkastella tekoälyä, vaan meillä on paljon aika erilaisia näkemyksiä teologian sisällä. Ja tämmöisen perinteisen näkemyksen mukaan me ajatellaan, että se, mitä tarkoittaa olla ihmisestä, mitä me tarkoitetaan sillä, että ihminen on Jumalan kuva, on se, että ihmisellä on jonkinlainen erityinen järki. Ja yleensä se on liitetty kielenkäyttöön, kykyyn, abstraktiin ajatteluun, jonkinlaiseen itsetietoisuuteen. Ja silloin me ajatellaan, että se mikä on niin kuin olennaista ihmisessä tai tekee ihmisestä erityisen, on jonkinlainen niin kuin abstrakti ajattelu. Ja tässä ei ole sillä mitään ihmeellistä niin kuin teologian näkökulmasta, koska filosofitkin ajatteli näin aika monta tuhatta vuotta. Ja ajatteli nimenomaan, että meillä on tämmöinen abstraktin ajattelun kyky. Ja nyt tämä on nyt hieman se, mitä tämä nykyinen tutkimus haastaa, että ihmiset ei ole niin kauhean hyviä ajattelemaan abstraktisti, vaan meillä on niin kuin kaikenlaisia muita järjenkäytön ja ajattelun muotoja.
No, toinen tapa lähestyä tätä kysymystä on se, mitä on perinteisesti kutsuttu funktionaaliseksi näkemykseksi, jolloin me ajatellaan, että se mikä tekee ihmisestä Jumalan kuvan, ei ole se äly, mikä sillä on, vaan sen erityinen funktio, mikä sillä on niin kuin luomakunnassa annettu. Eli jonkinlainen viljelyn ja varjelun tehtävä. Ja silloin ajatellaan, että teologisen ihmiskäsityksen lähtökohta on tällainen, että homo sapiens lajilla, johon me nyt kaikki tässä kuulutaan, ainakin näyttää siltä, niin ja homo sapiens lajilla on niin kuin lajina tietyn kaltainen tehtävä. Toki sillä voi olla jonkinlaisia erityisiä kykyjä sen tehtävän suorittamiseen, mutta se, mikä on olennaista siinä, on nämä tietyt kyvyt. Eli voitaisiin ajatella, että tämä viittaa nyt tämmöiseen niin kuin toiminnalliseen älykkyyteen tai kykyyn toimia tietyssä ympäristössä. No, kolmas tapa ajatella tätä on se, mitä nykyisin kutsutaan relationaaliseksi tai tällaisiin suhteisiin perustuvaksi malliksi siitä, mitä se tarkoittaa olla Jumalan kuva. Ja silloin mä ajatellaan, että ihmisillä on tämmöinen erityinen kyky muodostaa suhteita ja muovautua näiden suhteiden mukaan. Kuten te huomaatte, niin nyt tämä rakenteellinen eli strukturaalinen funktionaali ja relationaali alkaa muistuttaa aika paljon sitä, mitä tuossa edellä sanottiin kolmesta eri lähestymistavasta älykkyyteen. Eli jonkinlainen niin kuin looginen, jonkinlainen toiminnallinen ja sitten kyky olla sosiaalisissa suhteissa, eli olla tietyn kanssa sosiaalisissa ympäristöissä. Mutta sitten vielä tämmöistä perinteisestä näkökulmasta pitää lisätä muutama juttu, mitä yleensä ollaan ajateltu, että kuuluu tähän kokonaispakettiin. Neljäs näkemys on se, mitä voitaisiin sanoa jonkinlaiseksi vapaudeksi. Eli sitä, tai oikeastaan vapaus on nyt huono sana, mä laitoin sen tähän nyt vahingossa. Se, mitä olisi pitänyt laittaa, olisi autonomia. Eli jonkinlainen kyky olla niin kuin oman itsensä lähde tavalla tai toisella, omien taipumustensa lähde, kyky arvioida ensinnäkin omia moraalisia toiminnan perusteita ja kyky tulla muokatuksi siitä, mitä toiset sulle sanoo. Et jos joku sanoo, että älä tee noin, ja sitten sillä on hyvät syyt, mä taan, okei, mä teenkin tyhmästi, mä muokkaan käyttäytymistäni, niin kukaan ei pakota mua, kukaan ei ohjelmoi mua, vaan mulla on itsessäni tämmöinen itsesäätelyn prosessi. No, tämä on myös semmoinen, mikä on usein liitetty tähän. Ja viimeisenä on sitten vielä sellainen, että teologiassa oikeastaan kaikkiin näihin malleihin sisältyy sellainen ajatus, että kun me teologisesta näkökulmasta kelaillaan niin kuin ihmistä, niin teologit aina ajattelee niin, että meillä on tämmöinen ihmisyyden ideaali. Ja meillä on yksi henkilö, joka edustaa tämmöistä ihmisyyden ideaalia, ja me halutaan pitää sitä yllä. Ja silloin ajatellaan, että Kristus itse, siis Jeesus, on tällöin tämä Jumalan kuva, eli jonkinlainen ihmisyyden ideaali, ja muodostaa tällaisen mittarin sille, mitä se tarkoittaa. Paljonko mulla on aikaa? 5 minuuttia. Aha, selvä. Vähän yli. Mä skippaan ton. Okei, no nyt meillä on jonkinlainen peruskäsitys siitä, että minkälaisia näkökulmia ihmisälykkyyteen teologinen ihmiskäsitys voi tarjota. Niin mä kysyn nyt tämmöisen peruskysymyksen, että jos meillä on tämmöinen patteristo niin kuin teologian näkökulmasta näitä kysymyksiä, niin pitäisikö meidän suhtautua ikään kuin positiivisesti tai optimistisesti tekoälyn kehittämiseen, vai pitäisikö meidän suhtautua siihen kriittisesti tai negatiivisesti? Ja tässä voi olla muutamia teologisia syitä ajatella, että meidän kannattaisi olla aika optimistisia tästä. No, yksi olisi esimerkiksi tällainen, että Philip Hefner on yksi teologi, joka on kelannut tätä. No, Hefner sanoi näin, että olla Jumalan kuva tarkoittaa sitä, että me viljellään ja varjellaan tätä luotua todellisuutta. Ja tästä seuraa se, että ihminen on tällainen luova työkalujen käyttäjä. Ja se tällä vapaudellaan, mikä sillä on, ja kyvyllään tehdä työkaluja, osallistuu tähän jatkuvaan myöskin Jumalan toimintaan maailmassa. No, tästä silloin seuraa se, että me voitaisiin nähdä tekoäly ikään kuin yhtenä työkaluna niiden kaikkien muiden työkalujen joukossa, mitä ihmiset on voinut luoda. Ja tällä tavalla me ajatellaan, että tässä niin kuin, meillä on teologinen perustelu sille, että minkä takia me voitaisiin, jos me selvitään kaikista muista eettisistä ongelmista, niin luoda tällaisia ikään kuin apureita tai jonkinlaisia työkaluja. Ja se, mitä tässä tapahtuu, ei ole mitään uutta. Et tekoäly on vain yksi uusi askel tällaisessa pitkässä sarjassa työkaluja, jotka alkaa sieltä 200 000 vuoden takaa niistä kivistä, joita terotetaan, ja niistä kivikirveistä ja muista työkaluista, mitä jo ennen homo sapienssiakin lajit on tehnyt. Ja tällä tavalla se tekoäly on vain seuraava askel tässä isommassa projektissa. No, Ted Peters, joka on toinen teologi, joka on kelannut näitä lähinnä ihmisen muokkaamisen ja kehittämisen tämmöisestä biologisesta näkökulmasta, niin se sanoo vähän samalla tavalla, että jos me voidaan tämmöisellä
ihmisen muokkaamisella ja kehittämisellä esimerkiksi hoitaa sairauksia, parantaa ihmisiä, ja se kuuluu tähän viljelyyn ja varjelun tehtävään, eli pitää huolta siitä, että kaikki menee hyvin, niin silloin meillä ei ole mitään erityistä teologista estettä, jos meillä ei tule muita eettisiä ongelmia, mutta mitään teologista estettä meillä ei ole. Ja sitten tietysti voidaan kysyä tämmöinen laajempi kysymys, mihin mä voin palata myöhemmin sitten keskustelussa, että jos on niin, että me pystytään luomaan jonkinlainen tekoäly tai keinoäly, joka pystyy järkevään ajatteluun, pystyy viljelle ja varjelle, niin tuleeko siitä silloin Jumalan kuva vai ei? Sitten mä sanon vielä muutaman syyn siihen, että minkä takia taas toisaalta me voitaisiin olla pessimistisiä tekoälyn kehittämisen suhteen teologisesta näkökulmasta. Ystävämme Vatikaanissa on keskustellut tästä asiasta jonkun verran, ei niinkään tekoälyn osalta, mutta ihmisen tämmöisen biologisen kehittämisen osalta. Ja tällaisessa asiakirjassa, mikä on muista 2004 julkaistu, mikä on tämmöinen laaja teologisen antropologian yleiskatsaus, Communion and Stewardship, Human Persons Created in the Image of God, niin täällä hahmotellaan tämmöistä ikään kuin teologista ihmiskäsitystä. Ja yksi juttu, mikä tästä asiakirjasta nousee aika keskeiseen rooliin, on se, että siellä ajatellaan, että ihmisen biologinen integriteetti, se minkälaisia me ollaan biologisina olioina, niin se ei ole sattumanvarasta, vaan sillä, että me ollaan biologisia olioita just tietyllä tavalla, millä me ollaan, niin sillä on itsessään tarkoitus ja sillä biologisella elämällä on tarkoitus. Ja tästä puolestaan silloin seuraa se, että jos me hyväksytään tämä, niin silloin se ajatus esimerkiksi siitä, että me voitaisiin jollakin tavalla ottaa meidän mieli ja siirtää se johonkin muualle tai muokata massiivisesti tätä meidän biologista olomuotoa, niin se rajautuu niin kuin teologisesta näkökulmasta tämän mahdollisuuksien ulkopuolelle. Eli meillä ei ole silloin oikeutta ikään kuin kajota tähän meidän biologiseen perusrakenteeseen. Ja sitä ajatellaan myöskin, että tähän biologiseen perusrakenteeseen liittyvät myöskin rajallisuuden tekijät, kun kuolema ja sairaus tai erilaiset haavoittuvaisuuden muodot, niin niillä on joku keskeinen funktio ihmisten elämässä. Ja me voidaan kyllä niin kuin korjata ja parantaa sairauksia, mutta jos me ajatellaan, että me voitaisiin poistaa esimerkiksi kuolema tai haavoittuvuus kokonaan, niin tässä mennään liian pitkälle. Mä en nyt sano noista sen enempää. Mä voisin lopettaa tällaiseen ideaan, että mä mainitsin tuossa aiemmin siitä, että kaikkien oikeastaan teologisten perusmallien mukaan niin meillä on jonkinlainen ideaali siitä, minkälainen ihminen on. Meillä on tämmöinen ideaali ihmisen kuva. No, sit voi kysyä vaikka näin, että ostaisitko tältä mieheltä käytetyn superälykkyyden? Eli jos ihmisen ikään kuin ideaalikuva on tämä, niin näyttääkö tämä teistä siltä, että se voittaa hyvin sakkimatseja? Näyttääkö se siltä, että sillä on tämmöinen niin kuin loogis-matemaattinen älykkyys jonkinlaisella huipputasolla. Teologit on kyllä perinteisesti ajatellut, että koska kyseinen oli on niin kuin samanaikaisesti Jumala ja ihminen, niin se on periaatteessa myöskin kaikki tietävä. Mutta se, mikä ei niin kuin näytä luonnehtivan tätä hahmoa, ei ole tosiaan superälykkyys, vaan sitä luonnehtii joku ihan muu seikka. Ja sitä luonnehtii esimerkiksi viisaus, jonkinlainen rakkaus, haavoittuvaisuus, uhrautuvaisuus, tämän tyyppiset hyveet, jotka liittyy nimenomaan siihen, että miten me ollaan suhteessa toistemme kanssa. Ja tämä ikään kuin virittää, niin kun me tarkastellaan tekoälyä, niin teologisesta näkökulmasta meidän tarkastelun sellaiseksi, että meitä kiinnostaa nimenomaan just ne tekoälyn osa-alueet, jossa nykyinen teknologia on erittäin huono. Että on vaikea nähdä, että millä tavalla joku tietokoneohjelma voisi olla viisas. Se liittyy siihen, minkälaisia keskinäisiä suhteita meillä on, minkälainen moraali meillä on moraaliseen kasvuun. On vaikea nähdä, miten se voisi olla haavoittuma, rakastava tai uhrautuva, koska ne on kaikki tällaisia inhimillisen vuorovaikutuksen muotoja, mitkä edellyttää ruumista, keskinäisiä suhteita, ympäröivää kulttuuria ja erilaisia konteksteja, mitä millään tällaisella niin kuin tekoolioilla ei ole. Ja sen takia me voitaisiin olla vähän niin kuin pessimistisiä sen suhteen ja sanoa, että ne teologisen ihmiskäsityksen kannalta kaikkein keskeisimmät piirteet, mitä me halutaan lisätä tai jäljittää tai tukea, niin ne on just sellaisia, missä tekoäly on tosi huono.
Siis toki täällä on niin kuin henkilöitä, jotka tietää sosiaalisesta robotiikasta, niin osaa varmaan sitten kertoa, että missä vaiheessa me ollaan esimerkiksi tunteiden tunnistamisen osalta ja muuta tällaista. Mutta silti ei ole pelkästään kysymys siitä, että me tunnistetaan jotain tiettyjä tunteita toisissa ja jotenkin osataan reagoida siihen, vaan joku kyky ottaa riskejä tai kyky uhrautua tai jotain muuta vastaavaa. Näyttää olevan niin kuin olennaista sille ihmisyydelle, mistä teologiassa ollaan nimenomaan kiinnostuneita, eikä esimerkiksi siitä, että onko tyyppi hyvä pelaan sakkia tai ratkaisee jonkun niin kuin armeijan logistiikkaan liittyvän ongelman tai jonkun muun tällaisen. No, mä voisin itse asiassa nyt lopettaa tähän. Ihan hyvä. Kiitoksia. Kiitos esityksestä. Kuten huomaatte, 20 minuuttia on aika lyhyt aika tällaisissa aiheissa, joka on näin mielenkiintoisia. Puhutaan aivoista ja mennään tämmöisiin niin kuin monen alan leikkauspisteeseen. On ei teknologista filosofiaa, vaan teologista filosofiaa. Ja se teknologinen filosofiakin sopii tänne aika hyvin. Nyt tehdään sillä, että annetaan alustajien kommentoida toistensa puheenvuoroja. Jos teiltä löytyy joku hyvä kysymys, näkökulma tai voi se mietelausekin olla toiselle. Ja sen jälkeen lähdetään sitten yleisökysymyksillä eteenpäin. Sen verran ohjeistaa sitä yleisökysymyksistä. Koittakaa niin löytää semmoinen hyvä kysymys. Ei mielellään kannanottoja tai pitkiä esitelmiä. Nyt on aivan loistava mahdollisuus kysyä kahdelta huippuasiantuntijalta. Mutta me ei kyllä haluta rajoittaa sitten, että kun tietenkin aiheessa pysytte, niin ihan ok, mutta älkää ottako tätä semmoisena rajoittavana tekijänä näitä ohjeistuksia, että nyt mä oon hiljaa, mä en sano mitään. Kysykää kuitenkin. Kumpi? Mä voisin aloittaa. Ole hyvä. Mä tartun siihen viimeiseen juttuun, mikä sä sanoit. Viimeinen lause viimeisellä kaavalla sanoit, että meillä on ikään kuin sääntöihin pohjautuvaa tekoäly, mutta ei niin kuin merkitykseen perustuvaa tekoäly. Niin haluatko sä avata tätä ajatusta vähän lisää, että mitä se tarkoittaa, että olisi merkityksiin pohjautuva tekoäly? Mitä sä aiot tässä takaa? Tämä on kiinnostava juttu. Mä ajan sitä insinöörinä ihan yksinkertaisesti sitä takaa, että yhteiskunnassa on niin kuin lakeja. No ne voidaan tietenkin ehkä opettaa sillä lailla, että miten niiden lakien mukaan pitää toimia, mutta sitten meillä on varjoisilla yhteisöissä sellaisia omia kirjattamattomia sääntöjä tai sopimuksia, joita ei ehkä voida sellaisella säännöiksi luokitella. Ne vähän vaikuttavat. Vähän niin kuin tavallaan se, että milloin niitä noudatetaan ja milloin ei, niin riippuu aina tilanteesta. Esimerkiksi ajatellaan sitä, että onko joku ihminen kohdannut jonkun surun tai onko se tosi iloinen, niin sitten riippuen vähän siitä, niin sille tehdään jotakin tai ei tehdä. Että tällaisia niin kuin hyvin hienovaraisia asioita, joita me tavallaan ehkä itse asiassa kehon kielestä, niin kuin sun esityksestä nyt rupesin ajattelemaan, niin opitaan. Pikkuhiljaa meidän elämän aikana ja sitten me sovelletaan sitä myöhemmin. Että tavallaan tällaisia asioita voi olla hyvin vaikea opettaa, koska ne on niin todella tilanne- ja ihmisriippuvaisia. Tämä näyttää liittyvän myös kieleen musta, että en tosiaan ole mikään tekoälyn asiantuntija, mutta musta on vaikuttanut siltä, että kieli on ollut yksi, mitä on yritetty mallintaa jo aika pitkään. Ja jälleen kerran yritys alun perin oli se, että kun me nyt saadaan niin kuin nämä yleiset kielioppisäännöt kasaan, niin sitten me saadaan semmoinen ikään kuin tekoäly, joka pystyy sitten generoimaan aina niin kuin vastauksia ja muuta tämmöistä. Okei, no tässä on se ongelma, että meidän kieli on ikään kuin sidonnaista siihen käyttöyhteyteen, missä me sitä käytetään. Ja sitten sen seurauksena, niin jos se tietää vaan ne pelkät kielioppisäännöt tai yleiset sanojen soveltamisen säännöt, niin se ei silti pysty luomaan niin kuin kovin merkityksellisiä lauseita jossain tilanteessa. Ja tämä on vieläkin ongelma käsittääkseni, että tällainen ikään kuin tekoäly, joka pystyisi tuottamaan selvästi niin kuin joustavaa kieltä, joustavaa puhetta, keskustelua esimerkiksi, näyttää olevan tosi vaikeaa näistä syistä. Mä voin kommentoida tuohon ihan lyhyesti, että semmoisia tekoälysovelluksia on kokeiltu ja tehtykin, joka osaa niin urheilutuloksista tehdä lyhyitä uutisia, mutta ne on aika lyhkäisiä ne uutiset. Ja siinä ei semmoista niin kuin laajasti siihen kontekstiin olevaa keskustelua tule. Muutaman lauseen automaattisia uutisia, että joukkue X on voittanut joukkueen Y 3-2 ja peli on pelattu tiettynä ajankohtana. Ja tämmöiseen tällä hetkellä niin tekoälyllä on,
on uutistoimistoilla käytössä USA:ssa muun muassa. Joo, ja sellaisiahan löytyy netistä kanssa sellaisia nettisivuja, että kun sieltä painaa nappulaa, niin ne generoi semmoisen hevonkakka-artikkelin. Että sinne on syötetty niin kuin paljon erilaisia niin kuin yleisiä lauseita ja sitten vähän variaapeleita ja sattumanvaraisia käsitteitä. Ja sitten kun painaa nappulaa, niin se sylkäsee ulos sellaisen niin kuin, esimerkiksi postmodernia filosofiaa käsittelevä artikkeli, joka näyttää niin kuin ihan, jos sitä katsoo pari sekuntia, niin se näyttää ihan lupaavalta. Mutta sitten kun sitä lukee vähän tarkemmin, niin huomaa, että siinä ei ole minkäänlaista käsitystä siitä, mistä siinä puhutaan. No, voisiko se mennä yliopistossa läpi kuitenkin opiskelija, jos tekee tämmöisen ja tarjoista ohjaajalle? Joo, siis jos nopeasti katsoo, niin kyllä se saattaa, se riippuu vähän, että missä oppiaineessa ollaan. Että... Niitä teillä kummallakaan ei mene läpi. No ei mulla kyllä menisi. Mutta toki siis joskus on vaikea erottaa ikään kuin opiskelijan tekstiä niin kuin tällaisesta ikään kuin generaattorilla tuotetusta materiaalista, jos tyyppi tekee tosi nopeasti ja sitten jos katsoo omiakin juttuja joskus, ne ajattelee, että se nyt näyttää aika niin kuin geneeriseltä pupulta. Mutta tässä on edelleen niin kuin ihminen sillai, tavallaan, jos ohjaaja nyt tarkistaa tätä tekstiä, niin siihen liittyy just se, että sä yleensä tunnet tämän henkilön yleensä, siis pidemmältä aikaväliltä ja sä oot kehittänyt semmoisia hienovaraisia tavallaan merkkejä, mistä sä tiedät, että onko tämä nyt tämän henkilön tekstiä vai ei. Kyllä, joo. Et ite mä ite niin kun just vielä tähän kielen tuottamiseen ja puheen tuottamiseen haluaisin lisätä, että edelleenkin mä ajattelen, että tällä hetkellä ja varmaan lähitulevaisuudessa tekoäly on nimenomaan siihen, että se havainnoi tätä meidän ympäristöä ja tunnistaa jotakin ja tekee siitä niin kun sääntöjen mukaisia päättelyitä, mutta tavallaan mihinkään sitä ylempään se ei ihan vielä vähän aikaan pysty. Ja se johtuu nimenomaan siitä, että meillä ei ole niinku sellaisia tapoja niinku kuvata sitä sellaista, että mitenkä, niin kuin sä toit sen hyvin tässä esitelmässä esille, että mitenkä niinku pidemmällä ajalla se systeemi muovautuu ja miten tätä pitäisi niinku matemaattisessa tai tietokoneen mielessä kuvata, niin ei meillä ole mitään sellaista tällä hetkellä näköpiirissä ehkä saattaa olla, mutta meillä ei ole sitä käsissämme tällä hetkellä. No haluatko kysyä Akulta jotakin? Niin, mulla oli täällä tämmöinen hyvin yksinkertainen kysymys. Siinä ihan ekalla kalvolla oli tämmöinen, että jotain sä mainitsit, että kun on kehitetty niin kuin tekoälyä, että mitä me on opittu ihmisten aivoista, niin mun kysymys on, tai mulle heti insinöörinä herrastainen tyhmä kysymys, että miksi meidän pitäisi oppia kehittämällä tekoälyä niin ihmisten aivoista. Että mä itse jotenkin aivotutkijana ajattelen, että kyllä se pitää niin kuin aivoista oppia niin kuin katsomalla niitä aivoja tai yrittämällä tulkita, mitä siellä tapahtuu. Että mä en tiedä, mihin tämä liittyy tämä ajatus. Joo, no siis se kai, mitä mä yritin tässä nyt sanoa, niin oli se, että jos ajattelee näitä tekoälyn niin kuin alkuaikoja, mitä Turing kirjoitteli joskus 50-luvulla ja näitä muita yrityksiä ikään kuin luoda niin kuin tietokoneiden kautta lähteä tätä, niin se koko homman ideahan oli se, että ei kauheasti kiinnosta niin kuin aivot, vaan kiinnostaa älykkyys. Ja ajateltiin, että älykkyys on sitten ihan riippumaton niin kuin siitä alustasta, missä se on. Että se voi olla vaikka ohjelma, joka pyörii sitten ikään kuin piirilevyllä tai aivoissa, että sillä on merkitystä ikään kuin sillä alustalla, missä se tapahtuu. Ja tämähän ei nyt ole vienyt kauhean pitkälle. Ja sitten katse on kääntynyt just toiseen suuntaan, että ahaa, että jos me halutaan ihmisen kaltaista älykkyyttä, niin meidän pitää nimenomaan katsoa, että no minkälainen se alusta on, missä se tapahtuu. Eli tämä ruumis ja ne aivot ja ne kaikki muu mikä, ja se ympäristö, mikä siihen liittyy. Ja sitten sieltä lähdetään. Mutta tämä on kokonaan käännös siihen, miten niin kuin aikanaan ajateltiin. Ajateltiin, että se on kohta ihan nyt, 70-luvulla tyypit kirjoitteli isoja papereita sitä, että nyt se on ihan ikkunan takana, että kohta se nyt se tulee, se ihmisen kaltainen älykkyys, kun me nyt saadaan vähän lisää laskentatehoa, niin sieltä se löytyy. Mutta ei se sitten mennytkään ihan näin, vaan se, ja tämä ikään kuin nyt kertoo musta siitä, että se sen kaltainen älykkyys, mitä meillä ihmisillä on, niin liittyy nyt aika paljon siihen, minkälainen tämä alusta on. Eikä vaan siihen, että minkälainen ohjelma siellä ikään kuin pyörii siellä, mikä se softa on siellä hardwarella, vaan se hardware itsessään on nyt jotenkin se ratkaiseva tekijä tässä, eikä se softa. Toki sielläkin on merkitystä, jos nyt käyttää tämmöistä raakaa ikään kuin tietojen käsittelyterminologia. Hyvä, kiitoksia. Mulle tuli tuosta semmoisia ajatuksia, annetaan teille mahdollisuus ilman muuta kysyä. Mulle tuli semmoinen ajatus, että mä tykkäsin kovasti siitä näkemyksestä, että se keino aloite tekoäly,
niin se on yksi työkalu meidän hyväksi, mutta se ei ole kuitenkaan niin kuin osa minua, että se olisi niin kuin, että mä olisin niin kuin keinoälyn ja biologisen organismin yhdistelmä niin, että enkä olisi tietoinen siitä, että mun aivot on osa jotakin älykkyyttä, joka on generoitu jossakin muualla epämääräisen verkon tuloksena. Mä tykkään siitä ajatuksena, että tietenkin työkaluna sitä voi käyttää, mutta ehkä itse vähän vierastan sitä ajatusta, että se olisi osa minua tai minä fyysisenä ihmisenä olisin osa keinoälyä. Onko kysymyksiä, tuleeko mieleen sieltä ensimmäinen? Joo, semmoista, siis toi, mitä toi Aku sanoi, niin itse kun olen 40 vuoden takainen tietojenkäsittelytieteen maisteri, niin muistan, että tuollaisia siellä luki kyllä siellä oppikirjoissa silloin. Sitten toinen juttu, mitä muistan silloin joskus kauan sitten lukeneeni ja kysyisin nyt sitä, että onko semmoista niin kuin, puhuuko kukaan enää semmoista vakavissaan tai jopa tutkii, että niin kuin, ihmisen aivoihin voisi tavallaan laittaa jotakin semmoisia lisäsiruja, että sitten sen jälkeen niin kuin, se vähän entistä nopeammin nämä prosessit pyörii. No ihmisen aivoissahan on jo siruja, että kyllähän esimerkiksi Parkinsonin tautipotilailla ja näillä tällaisilla masennuspotilailla, joille ei mikään muu hoito toimi ja he on ihan sänkypotilaita, niin tämmöisillä nuorilla varsinkin on ja niille annetaan just tällaista stimulaatiota, syväaivostimulaatiota. Ja itse, niin kuin mä sanoin tuossa esitelmässä, niin mä itse näen, että tämmöiset matemaattiset ja laskennalliset mallit, mitä me kehitetään, niin saatetaan implementoida näille siruille ja niillä ei niinkään, että niillä ruvettaisiin niitä aivoja ohjelmoimaan, ei me sitä pystytä tekemään. Kyllä se biologia huolehtii siellä itse itsestään, ei me pystytä siihen näillä, tällä elektroniikalla vaikuttaa, mutta me voidaan vaikuttaa siihen, että sillä pienellä aivoalueella, missä on tämä vaurio, jonka takia sulla esimerkiksi on niitä todella vaikeuksia niin kuin liikkua ja paljon vapinaa ja tällaista, niin siellä tavallaan niin kuin uudelleen synkronoidaan se hermoverkko, ja sitä voidaan tehdä yhä tarkemmin, kun meillä on tämä malli, joka tavallaan tietää, kuinka sen aivoalueen pitäisi niin kuin toimia. Ja mä haluan nyt korostaa, että täällä korteksilla me ei sitä vielä pystytä tekemään, meillä on hyvin uniikkia C-prosessointi kaikilla, mutta siellä alemmissa aivorakenteissa, niin kuin talamuksessa, me pystytään tekemään, koska se toimii suurin piirtein vähän niin kuin semmoisena tahdistajana kaikilla, niin siellä pystytään tällaista tekemään. Että tavallaan meillä on niitä mikrosiruja, joillakin on jo aivoissa, mutta ne on lähinnä vaan niillä, jotka ei muuten pärjää. Että kyllä mä niin kuin itse näkisin, että se tavoite tulevaisuudessakin on, että me ihan näillä omilla avuilla me yritetään pärjätä täällä ja selviytyä tässä maailmassa. Ja sitten ne, jotka on sairaita ja tarvitsee oikeasti apua, niin niille laitetaan ne. Että mä en ainakaan itse haluaisi sellaista sirua, että kun se viedään tuonne talamukseen, niin sähän menet siitä useampia aivokudosten läpi, niin kyllä siinä samalla myös häviää jotakin. Että sä menetät jotain tiettyjä muistoja, tiettyjen asioiden, mutta totta kai neurologit menee sellaista kohtaa, mikä on niin kuin sun normaali arkipäivää niin kuin vähiten haittaa, vai että ei se haittaa, jos on jonkun kaukaisen asian tai jotain sellaisia, niin kuin, joka ei niin kuin liity sun arkiseen selviytymiseen. Mutta se, että sinne vietäisi joku yksi siru ja sä ohjelmoit sitä yhtä verkkoa siinä, niin ei sillä nyt voida koko aivoja muuttaa. Että kyllä sun pitää pystyä niin kuin vaikuttamaan kaikkialle aivoissa. Että se on kyllä science fictionia osin. Joo, science fictionihan on muovannut aika paljon meidän ajatusta näissä niin tekoälyyn liittyen ja robotiikkaan liittyen. Mutta tavallaan, jos tähän vielä saa lisätä, niin se, mistä eniten mun mielestä pitää olla huolestunut, mihin itse asiassa törmäsin tutkimusryhmäni innoittamana ihan muutama päivä sitten, on niinku tällainen niinku DNA-editointi, mitä ilmeisesti nyt pystytään siis tekemään ihan täysin ihmiselle, että me pystytään sitä tekemään. Ja siellä on siis, onneksi tämä kehittäjä on niinku tajunnut, että hän on niinku nyt niinku mennyt yli rajan, ja siellä on siis perustettu nyt paljon niinku tämmöisiä ryhmiä, jotka keskustelee, että mitä saa tehdä, ja siellä on käydään tätä etiikkakeskustelua tällä hetkellä. Että se on ilmeisesti pystytään nyt tekemään myös ihmisellä. Se on Jennifer joku, ja hän sukunimi oli. Niin enemmän olisin siitä huolestunut. Onko muita kysymyksiä etiikasta, roboteista? Sieltä ole hyvä. Mä haluaisin kysyä Marja Väinalla, että onko
sun työssä tullut vastaan tällaisia eettisiä tai moraalisia kysymyksiä? No nyt kun mä teen enemmän niin kuin tietokoneella tätä neurotiedettä, niin sitä ei sillä tavalla, me ei tarvita siihen, niin kuin, me ei haeta esimerkiksi eettistä lupaa, kun me haetaan rahoitusta. Että se on vasta siinä vaiheessa, jos mä käytän jotain dataa, jota mä itse niin kuin tuotan. Että aina silloin, kun se data tuotetaan, niin haetaan se eettinen lupa. Mutta silloin aikoinaan, kun mä tein itse kokeellista työtä, niin kyllä mä en itse tykännyt siitä kokeellisesta työstä jostakin syystä. Että mä itse, ja sen takia mä varmaan olen siirtynyt myös tämmöisen niin kuin matemaattisten mallien tekoon, koska tavallaan sitä kautta voi välttää näitä eläinkokeita. Ja se on mulle tullut niin kuin sen takia tärkeäksi. Mutta sitten laajemmin, kun mä ajattelen, niin kyllähän mä oon koko ajan, tietenkin kun mä teen kaikkea, näen myös mitä muut tekee mun alalla, niin mä oon miettinyt sitä, että voiko tästä tulla jotain, niin kuin, voidaanko me, tavallaan me tutkijat olla sillä yliinnokkaita, kun me ollaan nyt uteliaita ymmärtää, että mikä tämä systeemi on, että me tehdään jotain sellaisia virheitä, niin kuin aikoinaan on tehty esimerkiksi, että me on valittu tämä meidän nykyinen polttoaine autoihin, kun meidän olisikin pitänyt joku turvallisempi vaihtoehto valita, ja tämä maapallo saattaisi olla paljon vähemmän saastunut, ja tähän tehtiin ihan vain taloudellisista syistä. Tai toisekseen, kun kehitettiin ydinase, niin tutkijat oli vain yliinnokkaita eikä tajunnut. Että totta kai mä mietin koko ajan tällaisia asioita, mutta sitten tavallaan viimeisen parin kolmen vuoden aikana, kun mä oon oikeasti perehtynyt, että mitä on tekoäly ja tämmöinen syvä oppiminen ja muu, niin en mä tällä hetkellä ole nyt mitenkään huolestunut, että kun mä tajun niin kuin tavallaan, että kuinka rajoittunutta työtä me vielä tavallaan tehdään, mutta totta kai sitä pitää koko ajan arvioida, että mun mielestä tutkijalla on se sama vastuu niin kuin jokaisella kansalaisella tehdä niin kuin eettisiä valintoja ja pitää niin kuin tuoda ne asiat esille, jos jotain epäilee. Ja tähän haluaisin ehkä sanoa, että mä itse insinöörinä silloin aikoinaan ajattelin, kun mähän tein silloin, kun mä olin insinööriopiskelija, myös jo näitä kokeita, silloin biologisia kokeita, niin mä itse ihmettelin sitä, että miksi insinööripuolella, että kaikenlaisia keksintöjä tehdään, että miksi täällä ei ole niitä eettisiä toimikuntia, jotka pohtisivat, että onko eettisesti hyväksyttävää kehittää tällaisia teknologioita. Nämähän on ihan rutiinia niin kuin lääketieteellisissä ja biologisissa tiedekunnissa, ja siellä hyvinkin tarkkaan syynätään, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Että tavallaan mä itse näkisin, että se olisi ihan järkevä tuoda ne myös tänne teknologian puolelle. Akulla oli kommentti, kysymys, ja sitten on sieltä seuraava Akun jälkeen. Joo, no mulla oli sellainen juttu, minkä mä sanon vielä noihin eettisiin ongelmiin. Tosiaan meillä ikään kuin tuolla lässyhumanistipuolella, niin eettiset ongelmat siinä tutkimuksessa on lähinnä sitä, että sitä lyö ikään kuin varpaansa vahingossa johonkin kirjahyllyn reunaan tai jotain muuta vastaavaa, että kierrättääkö nyt pahvit vai ei. Niin ne ikään kuin sen tutkimuksen kannalta niin kuin eettisiä, isompia eettisiä ongelmia. Mutta sitten käsitellään niin kuin aiheena eettisiä ongelmia. Ja yksi sellainen, mitä mä en tuossa nyt sanonut tuossa esityksessäni, mutta liittyy tähän, ei suoranaisesti robottietiikkaan, mutta nyt tähän ihmiskäsityksiin. Eli yksi tapa niin kuin lähestyä näitä uuden teknologian haasteita on miettiä just näin, että jos me nyt tehdään tämä, niin sitten sanooko se pum. Että niin kuin possattaako se ja tappaako se jonkun. Tai että tuleeko siitä joku, että okei, että me tehdään nyt tämmöinen pömpeli, niin no sit 10 000 ihmistä joutuu työttömäksi. Okei, no nämä on tällaisia niin kuin peruseettisiä kysymyksiä, mutta sitten, koska mua kiinnostaa ihmiskäsitykset, niin tässä voi olla semmoinen kääntöpuoli. Toisenlainen eettinen kysymys, joka ei suoranaisesti liity siihen, että sanooko se pum vai ei, vaan että minkälaisen vaikutuksen se lopputuote tekee siihen, miten me nähdään oma itsemme. Ja jos skifikirjallisuudesta on ollut jotain hyötyä, tai niin kuin skififiktiosta, niin ne on ollut sellaisia teemoja, joita siellä on käsitelty. Aika moni, tai ainakin toivottavasti moni, ja jos ei ole vielä nähnyt, niin kannattaa katsoa uusi Blade Runner 2049. No se on yksi hyvä esimerkki, missä käsitellään nyt tämmöistä teemaa. Jos olette nähnyt sen leffan, niin siinä ollaan sellaisessa tulevaisuudessa, missä todellisuudessa on kaikenlaisia tekoolioita ja keinoolioita, ihan hologrammeista erilaisiin ihmisten näköisiin robotteihin. Mutta kiinnittäkää huomiota sitä leffaa katsoessa, että kaikki ihmishahmot, jotka on siis homo sapiensolioita siinä leffassa, niin ne on kaikki tosi kylmiä. Ja ikään kuin ne ajattelee vaan maailmaa ikään kuin hyötynäkökohtien näkökulmasta. Ja tässä niin kuin, tämä on nyt tosi kiinnostava ilmiö, koska sitten mä voisin jopa kärjistää sen näin, että ongelma ei ole se, että jos tekoälystä tulee ihmisen kaltaisia, se on vaan ihan hyvä. Ongelma on se, että ne tekoälyt, mitä meillä nyt on, ja se teknologia, mitä tätä kautta sitten kehittyy,
niin se tekee ihmisestä ikään kuin koneen kaltaisen. Että näistä ihmisistä sen sijaan, että ne ikään kuin välittäisi toisistaan, niin ne joutuu koko ajan näkemään keinoilijoita, joita ne kohtelee kuin roskaa. Ja sen seurauksena niistä itsestä tulee ikään kuin robotteja. Ja ne menettää itse tämän kyvyn olla suhteessa keskenään ja rakastaa ja uhrautua ja toimia moraalisesti toisiaan kohtaan. Ja mun ikään kuin tämmöinen filosofinen huoli, jos nyt ajatellaan tätä niin kuin lähitulevaisuutta, niin on niin kuin tämä. Että ihmisen interaktion ja moraalisen vuorovaikutuksen ikään kuin ulottuvuudet kapenee koko ajan. Ja me ymmärretään ne ikään kuin niiden teknologisten välineiden näkökulmasta, me voidaan saavuttaa. Ja tämä koskee esimerkiksi vanhusten hoitoa tai niin ikään kuin kiinnostavaa teemaa kuin seksirobotteja. Ja silloin me ikään kuin otetaan joku robotti ja sitten me sanotaan, että hei, että rakkaus, joka on niin kuin inhimillisen vuorovaikutuksen, tämä on tosi rikas, monipuolinen, keskinäinen suhde, johon liittyy velvollisuutta, kunnioitusta, sitoutumista, riskinottoa, kaikkea tällaista. Ja sitten, okei, no tuossa on robotti, ja sitten sen kanssa voi harrastaa seksiä. Ja se ikään kuin rakkaus, silloin otetaan tämä koko rikkaus pois, ja sitten muut, sen takia, kun se teknologia vaan pystyy tekemään semmoisen tietyn kaltaisen reagoivan robotin, niin sitten siitä valtavasta ikään kuin vuorovaikutuksen paketista, me ajateltiin, että tämä on nyt se, mitä rakkaus on. Ja tämä on ikään kuin mun huoli. Eli sieltä ikään kuin teknologia alkaa vaikuttaa siihen, mitä me pidetään arvokkaana ja moraalisena päämääränä, ja vaikuttaa meidän omaan, että miten me suhtaudutaan toisiimme. Ja tämä on sellainen eettinen huoli, joka, mä toistin sen, mutta hyvä, lyhyesti sanottuna. Hyvä. Ja siellä oli kysymys. Anto, sun yläpuolella on yksi kysymys. Siellä. Sitten sen jälkeen, Kaisa. Itse kanssa insinööriopiskelijana tykkään myös tuosta, että lähdetään tutkimaan ja tekemään, mutta keinoäly on just niitä, että haluaisinkin kysyä, että missä teidän mielestä pitäisi kulkea ne rajat ja pitäisikö niitä olla yhteiskunnan asettamana ja mitkä on sitten noin niin kuin 10 vuoden tähtäimellä semmoisia tärkeimpiä sovelluksia, joissa keinoäly tulee olemaan. Kumpi haluaa vastata ensin? No mä voin sanoa lyhyesti siis. Mä en tosiaan ole insinööri ja mä en pysty ikään kuin ennakoimaan sitä, että mihin teknologia menee, mulla ei ole niin kuin kompetenssia siihen, mutta mä voisin vastata tämmöiseen yleiseen niin kuin eettisempään kysymykseen. Ja kyllä mä ajattelen näin, että meidän pitäisi ikään kuin yhteiskuntina ja ikään kuin moraalisina yhteisöinä, mitä me nyt vielä just ehkä ollaan, niin koittaa ikään kuin miettiä näitä juttuja aika paljon etukäteen. Että siinä vaiheessa, kun se Skynet on tehty ja on virtakatkaisia on käännetty, niin sitten se voi olla liian myöhäistä. Eli nyt voi olla ihan hyvä miettiä sitä. Ja ei pelkästään nyt sen näkökulmasta, että sanooko se pum vai ei, vaan sen, että miten se vaikuttaa yhteiskuntaan kokonaisuutena. Ja tässä mielessä mä ajattelin, että tämä on jotain sellaista, mitä kannattaisi miettiä aika paljon. Ja se täytyy sanoa, että mä en nyt hirveän hyvin tunne näitä lainopillisia näkökohtia, mutta jonkinlaista edistystä myös tällä rintamalla on ollut EUlla. EUlla on ollut yrityksiä niin kuin tämmöistä yleistä robotiikkasäätelyä tehdä ja on ollut ikään kuin yrityksiä lähteä rakentamaan jotain tällaista. Ja se, että missä mielessä ne onnistuu, on tietysti vaikea sanoa. Mutta yleisesti ottaen mä ajattelin, että olisi jotain semmoista, mitä kyllä kannattaisi miettiä ja säädellä niin kuin nyt tässä vaiheessa. Mä totean myös lyhyesti, että ylipäänsä mille tahansa teknologian alalle pitäisi olla se semmoinen sääntely ja sovitut lainalaisuudet, missä toimitaan, että ei tekoäly pelkästään ole mitenkään erityisasemassa. Ja jotenkin sä kysyit myös, että missä me ollaan 10 vuoden päästä, niin tietenkin vaikea sanoa. Kyllä mä uskon, että meillä on paljon valtavampia systeemeitä, jotka pystyy tähän tämmöiseen sääntöpohjaiseen optimointiin niin sanotusti, mutta mä enemmänkin tavallaan neurotieteilijänä, kun mä kuitenkin katson myös ja työskentelen läheisesti sellaisten ihmisten kanssa, jotka kehittää näitä tämmöisiä itseoppivia algoritmeja kuvaamaan tavallaan sitä ihmisen oppimista ja muistia, niin mä enemmän olen niin kuin epätoivoinen, että eikö me keksitä mitään, että mä enemmän ajattelen näin päin sitä. Kiitos molemmille mielenkiintoisista esityksistä. Ensinnäkin ihan kommentti siihen eettisen toimikuntaan, että meillähän on nykyään siis myös TTY:n yhteydessä, tai siis Tampereen seudulla tämmöinen eettinen toimikunta, joka käsittelee myös nämä ei-lääketieteelliset tutkimushakemukset. Et siinä mielessä siinä ollaan mennyt eteenpäin, niin, se on suhteellisen uusi asia.
Mutta oikeastaan minulla on kysymys nyt jälkimmäiselle puhujalle. Anteeksi, minä en muista sun nimeä. Akku. Akku. Se on niin kuin Akuankka, se on helppo muistaa. Nyt se on helppo muistaa, kun sanot sen. Se oli tosi mielenkiintoista, nähdä tuo esitys. Se tavallaan yllätti, mutta tämä näkökulma, varsinkin kun se ei siinä ohjelmakuvauksessa käynyt ilmi, että se on tämmöinen teologinen näkökulma. Mutta jäin miettimään sitä, että mikä se oli se, sulla oli se yksi kalvo, missä oli se Jumalan kuva, ja sitten oliko niitä 5 vai 6 niitä laatikoita siinä ympärillä. Ja mä jäin miettimään tälleen taas insinööritaustaisena, että niin kuin, että miksi tämmöinen analyysi? Se oli sinänsä mun mielestä ihan mielenkiintoinen analyysi. Että oliko se ihan tämmöinen niin kuin älyllinen harjoitus vai siinä ei ollut tavallaan semmoista conclusionia, mitä ehkä itse niin kuin jäin pohtimaan sitten, että so what? Että jos me tiedetään, että okei, viljellä ja varjolla maata on tietysti hyvä juttu, ja sehän on myös tämmöinen ihan perus niin kuin filosofis-moraalinen näkökulma. Että mikä se lisä, ehkä se mun kysymys nyt on, kun aletaan tulla siihen kysymykseen, mikä se lisäarvo oli tästä niin kuin teologisesta pohdinnasta tälle niin kuin tekoälyn tarkastelulle, jos sitä vertaa esimerkiksi ihan vaikka peruseettisen tarkasteluun? No se riippuu pikkusen sitä, että kelle me puhutaan. Eli asia voisi sitä vaikka näin, että miksi nyt ylipäänsä tarkastella teologisesti jotain? No, yksi syy tarkastella teologisesti jotain on esimerkiksi se, että riippumatta sitä, että no minkälaisia uskonnollisia näkemyksiä itsellään on, niin maailmassa on esimerkiksi kristittyjä yli 1 miljardi. Ja me eletään yhteiskunnissa, jossa kristittyjä on tosi paljon. Ja osaltaan niin kuin siitä, että miten kristityt näkee jotkut eettiset kysymykset tai se, mitä ihminen on, no siihen vaikuttaa se teologia, minkä ne on omaksunut, ja se teologia, mitä ne kirkot jäsentää ja millä tavalla ne opettaa. Okei, no tämä antaa meille jo aika hyvän syyn kelailla niitä juttuja silloin, kun esimerkiksi me käsitellään jotain hankalaa tai uudenlaista eettistä kysymystä. Eli siinä on ihan tämmöinen niin kuin pragmaattinen vaikka, että okei, että no me kehitetään nyt erilaisia tekoälysovellutuksia, me kelataan sitten filosofiaa, mutta on kuitenkin aika moni ihminen, joka ajattelee teologisesti ja uskonnollisesti. No sitten kysytään, miten uskonnollisen ja teologisen ajattelun, minkälainen linkki me voitaisiin löytää, miten sitä kautta me voitaisiin hahmottaa näitä kysymyksiä. No, tämä olisi niin kuin yksi syy. Mutta sitten toinen, se mitä mä nyt tässä oikein niin kuin saanut sanottua kunnolla, oli se, että mun mielestä jos mä ajattelin, että mitä teologia nyt sitten tuo ikään kuin ulkopuolisille, niin kuin yleisempään keskusteluun tästä tekoälystä, niin musta siinä on useampikin juttu. Ja mä korostin tässä nyt sitä ikään kuin tulevana sieltä ikään kuin tieteen puolesta, että ihmisen älykkyys tai ihmislaji on luonteeltaan ei tämmöinen logiikan murskaaja, vaan tällainen vuorovaikutuksessa oleva fysikaalinen olio, joka on kulttuurissa ja käyttää kieltä, ja jonka nämä moraaliset puolet liittyy meidän keskinäiseen vuorovaikutukseen ja yhdessä olemiseen. No tämä on taas toisaalta semmoista, mitä teologiassa on korostettu aina. Ja teologiassa on erittäin vahva painotus nimenomaan tällaisen ihmisen sosiaalisuuden ja ihmisen moraalisuuden, ja se, mitä se tarkoittaa, että ollaan esimerkiksi anteeksiantavia, minkälainen hyve se on. Että etiikka tällaisesta uskonnollisesta näkökulmasta ei ole sääntöjen seuraamista, vaan se on hyveiden kehittämistä. Eli sitä, että millä tavalla henkilöstä kehittyy olio, joka osaa antaa anteeksi. Ei ole se, että se osaa seurata sääntöjä pelkästään, vaan että se osaa antaa anteeksi, joka liittyy siihen, minkälainen olio on psykologisesti ja niin edespäin. Ja nämä on sellaisia näkökulmia, mitä sitten teologia on tarjonnut. Toki niitä on ollut filosofiassakin paljon, mutta tämä on ollut yksi tämmöinen keskeinen teologinen kontribuutio. Ja tämä mainittu Noreen Herzfeldt, jonka mä tuossa skippasin sen yhden slaidin, niin se siinä nimenomaan puolustaa tätä, että yhtäältä meiltä ikään kuin tekoälytutkimuksesta opitaan, että ihmiset on tämän ihmisälykkyys on tällaista sosiaalista, ja se yhdistää sen sitten tällaiseen relationaaliseen ajatteluun teologiassa, se vetää sen koko paketin niin kuin yhteen. Ja sitten sen pohjalta lähtee rakentamaan tämmöistä laajempaa teknologian etiikkaa. Ja siinä mielessä niin tämä teologinen näkökulma on aina osa, vaikka ihmiset ei niin kuin välttämättä haluaisi sitä, esimerkiksi jossain yliopiston luentosalissa, mutta se on siinä mielessä aina relevantti perspektiivi, että se voi tarjota jotain uutta, ja sitten se on kuitenkin semmoinen, mikä vaikuttaa monien ihmisten elämään. Mä lisään tähän vielä analogian toisesta yhteydestä. Ajatellaan vaikka ilmastonmuutosta. Sitä on puhuttu aika paljon.
No, jos me halutaan, että ihmisten käyttäytyminen muuttuu esimerkiksi, niin mikä vaikuttaa ja minkälaiset yhteisöt ohjaa ihmisten käyttäytymistä? No uskonnolliset yhteisöt aika pitkälti ohjaa sitä aika paljon, miten ihmiset missä tahansa maailmaa, länsimaissakin, niin käyttäytyy. No, kannattaisi ehkä puhua kirkkojen kanssa niin kuin ympäristökysymyksistä, koska se vaikuttaa sitten siihen, mitä siellä keskustellaan, millä tavalla ihmiset, miten se vaikuttaa niihin. Ja silloin pitää diilata jollakin tavalla sen uskonnollisten yhteisöjen, sanotaanko reflektiivisen ajattelun kanssa. Sitä me kutsutaan teologiaksi vaan niin kuin sitä termiä. Ja tämä antaa musta ikään kuin motiivin tehdä tällaista. Ja toki sitten, jos on niin kuin sitoutunut joihinkin näihin, niin sitten se näkökulma on se, että haluaa saada jotain järkeä tähän. Niin kuin esimerkiksi mä itse, että mä teen osaksi sitä sen takia, että mä haluan tietää, että okei, että jos mä nyt ajattelen, että oikeasti, että ihminen on Jumalan kuva, niin mitä se nyt tarkoittaa? Voiko robottikin olla sitten Jumalan kuva? Siitä seuraava kysymys. Niin, halusin tähän kommentoida, että se niin kuin, sanotaan niin kuin tekoälyn ja teologian niin kuin kuvakonvatti tulee siinä perimmäisessä tapauksessa, jos se ihme tapahtuu, että se tekoäly leviää, siis etenee hyvin pitkälle, jos pystytään tuottamaan sellainen tekoäly, joka hyvin voimakkaasti vaikuttaa tietoiselta. Jotkut tutkijat hän tätä pohtii, että missä vaiheessa se on tietoinen ja pitäisikö sitä sitten kohdella siinä tilanteessa samalla tavalla kuin ihmistä, jos se kerran vähintäänkin vaikuttaa tietoiselta tai jopa on tietoinen. Niin siinä vaiheessa itse asiassa, niin menisin tässä kohtaa sanoa, että suuri osa tieteistä on semmoista, että ei niin kuin kauheasti väliä, että katsotaanko ateistin näkökulmasta vai semmoisen teistin näkökulmasta, joka näkee, että Jumala ei mikromanageroi maailmaa, se ei minuutin välein päätä uudistaa valonopeudesta, vaan se antaa luonnollakin toimia. Ja me nähdään, että tiede ja teknologia niin toimii hirveän hyvin. Joskus ainakin. Niin, mutta siis erittäin hyvin. Mutta tässä tullaan sille rajalle, että kysymys on siis ihmiskuvasta, mikä on meidän käsitys, mikä on ihminen. Jos katsotaan ateismin puolelta, niin nähdään, että ihminen on biologinen kone. Kaikki on pelkkää fysiikkaa. Ja silloin, jos joku pystyy tekemään tekoälyn, joka näyttäisi olevan samalla tavalla tietoinen kuin ihminenkin, anteeksi, nyt tuli liian pitkä saarna, mutta niin silloin tämä ateisti ei näe eroa ihmisen ja sen tekoälyn välillä. Meidän pitää sen hänen logiikkansa mukaan kohdella samalla tavalla. Mutta sitten taas ihminen, joka ei ole ateisti, niin se näkee, että näillä on edelleen aivan oleellinen ero. Toinen on kone, toinen on ihminen. Lopetetaan. Joo, mä haluan kommentoida tuota. Mä ajattelen, että ateisteilla on kyllä aika monta muutakin vaihtoehtoja, kun ajatellaan, että ihminen on biologinen kone. Meillä on niin kuin monta näkemystä siitä, oikeastaan mä muotoilen kysymyksen pikkusen uudella tavalla. Sen sijaan, että me kysytään, että mikä on ihminen, kannattaa ensin kysyä, että mikä minä olen. Ja siis mikä minuus on. No, siihen voi olla monta vastausta. Ja teisti ja ateisti voi hyväksyä näiltä osin niin kuin monia samanlaisia vastauksia. Esimerkiksi teistikin voi aivan hyvin ajatella, että mä oon ruumis. Ja on sellaisia, jotka ajattelee näin. Sitten on myöskin niitä henkilöitä, jotka on ateisteja, mutta ajattelee, että minä olen sielu. Ja tämä sielu on jotenkin immateriaalinen olio, jotenkin ei-fysikaalinen olio. Ja tässä mielessä se, että onko ateisti vai teisti, niin se ei vielä ratkaise tätä kysymystä, mitä me ajatellaan siitä, että mikä minuus on. Ja tässä mielessä siellä on niin kuin aika iso tämmöinen pelivara. Ja sitten toinen, että esimerkiksi mä ajattelen itse näin suurin piirtein, nyt ihan näin niin kuin teistinä, että jos se tekoäly ja jos se robotti on niin kuin funktionaalisesti ihmistä vastaava, eli se pystyy siihen samaan, mitä me pystytään, niin silloin se ansaitsee tietyn kaltaisen kohtelun. Ihan nyt riippumatta siitä, että mitä me ajatellaan, että onko siellä semmoinen niin kuin tietoisuus niin kuin meillä on. Ja mä ajattelen, että se, miten me kohdellaan, niin ei riiku siitä tietoisuudesta. Että tietoisuus ei ole ainoa ratkaiseva tekijä tässä asiassa, että millä tavalla me kohdellaan, koska me kohdellaan eläimiä tietyllä tavalla, mutta onko sillä nyt hirveästi väliä, että minkälainen se niiden tietoisuus on, että miten me kohdellaan niitä, vaan että, ja niin edespäin. Eli toisin sanoen mä yritän nyt pikkusen irrottaa tämän tietoisuuskysymyksen tästä kohtelukysymyksestä. Ja mä ajattelen, että meillä voi olla tosi hyvät perusteet
niin kohdella ihmisen kaltaisesti tietyn kaltaisia olioita, vaikka me ei pystytä ehkä tietämään, että onko niillä tietoisuus siinä samassa mielessä kuin meillä vai ei. Et se homma ei riipu siitä tietoisuudesta. Ja tämä on ehkä yksi sellainen juttu, mitä myöskin tässä, minkä mä mainitsin, tässä Vatikaanin paperissa, niin tyypit kelailee. Ja ne ajattelee nimenomaan tämän suuntaisesti, että ikään kuin tällainen kunnioittava kohtelu ei ole pelkästään tietoisuuskysymys. Ja sitten tämä liittyy ihmiseen sen takia, koska meillä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei kykene sellaiseen tietoisuuteen, kun me tämmöisessä arkielämässä kyetään. No, jos se on tietoisuudesta kiinni, se kohtelu, niin tarkoittaako tämä silloin sitä, että ne ei ole niin kuin ihmisiä, että meidän ei tarvitse kohdella niitä samalla tavalla kuin me kohdeltaisiin ihmisiä. Että ne jollain tavalla menettää ihmisarvonsa, koska ne ei kykene siihen tietoisuuteen, mitä meillä on. No, tämä ei nyt ihan kuulosta sitä, mitä me teologisesta näkökulmasta haluttaisiin sanoa. Ja toki mä ymmärrän, että tässä on niin kuin monta eri astetta, mutta mä haluan vähän ikään kuin vetää näitä erilleen. Oliko sulla oli kysymys vielä? Joo, ilmeisesti tekoälyyn liittyy aika suuria mahdollisuuksia ja riskejä, niin millä tavalla ajattelette, että insinöörin kannattaisi ottaa huomioon teologisia näkökulmia työssään tekoälyn parissa? Tuohon on kyllä tosi vaikea vastata. No, se voisi jotenkin ajatella näin, että se arkityö, mitä sit tutkija tekee, on se mikä ala tahansa. Niin se tehdään on jossain aika tietyssä tämmöisessä erikoistuneessa kontekstissa. Että niin kuin Kari Enqvist sanoi kerran mulle, että fyysikko niin kuin katsoo sitä mittarin lukua ja murskaa niin kuin niitä numeroita. Ja se on se, mitä se tekee. Se voi kyllä sitten filosofoida siitä ikään kuin viikonloppuisin tai illalla tai jotain muuta, mutta se, mitä se niin kuin duunaa, on se, että se katsoo sitä mittarin lukua. Ja tässä voisi ehkä sitten soveltaa tätä samaa ajatusta, että okei, että no, tuskin mikään ikään kuin erityisen kiinnostava filosofinen tai teologinen perspektiivi nyt vaikuttaa sitten niihin yksittäisiin detaileihin, minkä kanssa suurin joku tutkija ikään kuin askartelee, kun sen pyrkii vaikka rakentamaan jotain tai suunnittelee jotain. Mutta toki siitä voi sitten herätä yleisempiä kysymyksiä, ja se voi ehkä vaikuttaa sitten tämmöisten juttujen pohtiminen pitemmällä tähtäimellä vaikka siihen, että miten tutkimusaiheita valitaan, minkälaisia asioita pidetään ikään kuin kiinnostavina tutkimuskohteina, minkälaisia arvoja ehkä pidemmällä tähtäimellä niin kuin tyypillä on, ja ajatella, että minkälaisia asioita olisi hyvä vaikka edistää tässä yhteiskunnassa ja omassa itsessäänkin ja muuta, niin tällä tavalla sillä voi olla ikään kuin välillinen vaikutus. Jollei nyt ole sitten siellä, että mä nyt askartelen täällä nyt sitä ikään kuin räjähdysnappia justiinsa, jolloin pitäisi just tajuta, että okei, nyt menee ehkä joku pieleen, että nyt kun mä painan tuosta, niin se possahtaa. Mutta sellainen, että luultavasti siinä käytännön työn kannalta, niin nämä voi olla aika irrelevantteja, ja ne voi herätä vasta sitten tällaisessa ikään kuin vähän, kun se työ laitetaan ikään kuin laajempaan kontekstiin. Ja ehkä sellainen, jos mä pikkusen sanon vielä siitä, mitä sä sanoit, että ehkä tieteilijöillä on ollut sellaisia vaaroja joskus, että ne keskittyy niin paljon niihin yksityiskohtiin, että ne ei ehkä ajattele sitä niin kuin laajempaa kokonaisuutta, mihin se työ liittyy. Ja tässä sitten mä ajattelen, että tosiaan niin kuin humanistisen tieteen edustajat voi olla, tai yhteiskuntatieteilijät voi olla sitten tällaisia, että jotka voisit puhua vaikka insinöörin kanssa tai neurotieteilijän kanssa, että hei, että oletteko te kelannut nyt sitä, että tämä nyt liittyy tämmöisiin vähän laajempiin niin kuin yhteiskunnallisiin kysymyksiin, että jos sä nyt teet tämmöisen itseohjautuvan auton, niin se sama itseohjautuminen voi laittaa panssarivaunuun ja se voi käydä tykittämässä porukkaa ja sitten me kysytään, että kuka on vastuussa. Ja tällä tavalla, niin kun, mutta tämä voi olla tosi vaikea hahmottaa, että tämä on nyt vähän tämmöinen, mä vähän niin kuin selittelin kaikkea, enkä pystynyt vastaamaan tähän sun kysymykseen kauhean selkeästi, mutta ehkä tässä on nyt niin kuin jotain. Mä en malta olla tekemättä tähän ehkä tällaista pientä loppukaneettia näistä, kun mainitsit nämä itseohjautuvat autot, niin mun yksi postdoc-tutkija on Stanfordissa vierailulla, ja siellähän on näitä itseohjautuvia autoja pitkin liikenteessä vilisee, ja tämän tutkijan mies sitten päätti yhtenä päivänä tehdä tällaisen pienen kokeen, että mitä tapahtuu, kun hän ajaa sillä omalla, hänellä on niin kuin tämmöinen sähköpyörä, hän ajaa sen auton perässä niin kuin koko ajan, niin tämä autopa päätti, että tämä on hätätilanne, hänen pitää pysähtyä ja puutata itsensä, että nyt on tullut joku ihan outo tilanne, että tämmöinen lion on, ajaa häntä takaa tai jotakin, että tavallaan kun puhutaan näistä itseajavista autoista, niin me ollaan vielä kuitenkin aika kaukana siitä, että nämä toimii todella niin kuin me haluttaisiin, että
haluan tähän loppuun ainakin tällaisen tuoda. Joo, meillähän alkaa aikakin olemaan aika mukavasti käytetty, mutta mä yhden lyhyen kysymyksen kysyn, mikä mua itteeni aina välillä askarruttaa, lähinnä niin kuin lääketieteeseen liittyen. Missä vaiheessa ihminen lakkaa olemasta ihminen ja kuinka, mikä on se eettinen, tai kuinka eettistä on se, että me ihmistä, jonka keho on jo alkanut luhistua, hoidetaan esimerkiksi aivoihin laitettavan tai keinoälyn avulla niin, että me keinotekoisesti pidetään henkilön aivoja toiminnassa, eikä tavallaan anneta ihmisen kuolla ja luopua siitä. Onko tämmöisiä eettisiä asioita kukaan pohtinut ja mikä on se raja, minkä yli meidän pitäisi ymmärtää, että nyt me ei enää keinoälyä käytetä eikä aivoihin laiteta minkäänlaisia siluja ja muita, vaan annetaan ihmisen lähteä pois johonkin toiseen ulottuvuuteen. No, mä voisin ihan kovaa faktaa tähän sanoa, että Italiassa on esimerkiksi tämmöinen Massimini, mitenköhän se nyt äänetäänkään, niin hän on neurologia, issin insinööri myöskin, niin hän tutkii nyt sitä rajapintaa, että mitä tavallaan, että tavallaan kun lääkärit on aikaisemmin todennut, että ihminen on kuollut, niin on itse asiassa käynyt ilmi, että aivot edelleen toimii, että meillä pitäisi tavallaan olla vielä parempia mittareita, että me ei tehdä niin kuin liian hätäisiä päätöksiä, että tavallaan voi olla, että nämä henkilöt hyötyisikin jonkinlaisesta niin kuin elvytystoiminnoista. Että tämä on niin kuin se mun mielestä semmoinen tämän hetken nykytilanne, että sielläkin on huomattu niin kuin tällaista, että meillä ei ole se ihan se selvä se tilanne. Ja sitten tähän sun kysymykseen niistä siruista, niin en mä usko, että niitä aivoja ylläpidetään niinkään. Mä luulen, että kun ne on joutunut hapenpuutteeseen riittävän kauan, niin ei niitä enää elvytetä millään sipeillä. Että se on enemmänkin, että me vaan pidetään sitä muuta kehoa hengissä. Että tavallaan niin kuin tieteen näkökulmasta tämä, mutta sitten nämä eettiset kysymykset on aivan eri. Ehkä sä voit... Lyhyt kommentti Akulta vielä. Yksi syy, miksi nämä kysymykset on niin hankalia, on se, että nämä liittyy niin kuin filosofisiin näkemyksiin siitä, minkä me aiemmin mainitsin, että mitä me ollaan. Ja meillä on ikään kuin semmoinen tapa jotenkin olettaa, että me ollaan niin kuin ajattelua tai ajatuksia. No ei tämä ole mikään välttämätön totuus, että ei me välttämättä olla niin kuin ajattelua ja ajatuksia. Me voidaan olla esimerkiksi tämä organismi, mikä tässä on. Joka, jos me ajatellaan, että tämä pitää paikkansa, että me ollaan ikään kuin biologisia organismeja, no, siinä vaiheessa, vaikka se ajattelu olisikin häipynyt sieltä biologisesta organismista, niin se henkilö on silti siinä. Ja sitten taas, jos meillä on tällainen näkemys, missä mä ajattelen, että me ollaan nimenomaan ajattelua, niin sitten me voidaan esimerkiksi ajatella näin, että okei, että no mikä on se osa ikään kuin tästä homo sapiens organismista, mikä ajattelee? No, yksi vastaus tähän kysymykseen voisi olla vaikka, että aivot. No sitten mä ajattelen, että onko ne aivot on se, mikä ajattelee? No sitten tästä näyttäisi sanoa, että mä oon aivot. Ja sitten kun aivot lopettaa toimintansa, vaikka ruumis jatkaa toimintaa, jos aivot lopettaa toimintansa ja mä oon aivot, mä oon mennyttä. Ja tämmöinen kysymys, johon meillä ei ole mitään niin kuin testiä, millä me voitaisiin ratkaista. Meillä ei ole mitään eksperimenttiä, tieteellistä eksperimenttiä, mitä voitaisiin käyttää. Tämä on, kummin päin se on. Ja tämä on niin kuin filosofinen ja maailmankatsomuksellinen kysymys ja meillä ei ole siihen tieteellistä vastausta. No, sitten meidän täytyy etsiä vastausta vähän muualta, että mitä me nyt sitten ajatellaan, tai puhumattakaan sit siitä, jos mä ajatellaan, että mä en ole ruumis, enkä mä ole aivot, vaan mä oon sielu. No, mikä se sitten on? Ja voiko se sielu olla vielä siellä, vaikka mitään ajattelua esimerkiksi ei ole? Ja jälleen kerran tämä on niinku kysymys, johon tiede ei selvästikään ei saa kauhean selkeää otetta. Ja kaikki nämä oletukset kuitenkin vaikuttaa siihen, että miten me kohdellaan ihmisiä. Ja sen takia niin kun nämä eettiset kysymykset ei vielä ratkaistu sillä, että me mennään neurotiedettä ikään kuin tarpeeksi pitkälle, tai me mennään tietojenkäsittelytiedettä tarpeeksi pitkälle, tai lääketiedettä tarpeeksi pitkälle, vaan me tarvitaan vähän joku toisenlainen näkökulma, joka sitten voi auttaa ehkä ymmärtämään paremmin. Mutta mä en vaan tehnyt mitään muuta kuin ikään kuin kasasin lisää vaikeutta näihin kysymyksiin sen sijaan, että mä olisin vastannut siihen kysymykseen. Ei mitään, mutta ehkä me näihin joskus sitten saadaan vielä vastauksia. Hei, nyt tältä osin voidaan päättää keskustelu. Kiitokset meidän molemmille alustajille. Annetaan vielä aplodit heille.